konsultointia siitä lähtien. Ja silloinkin on ollut jo työn alla kansainvälistyminen. Juuri sain kollegalta, entiseltä yhtiökaverilta, meidän vanhan esitteen. Niin samoilla teemoilla on oltu liikenteessä. Toinen yritys Nice Group Consulting, jonka parissa teen Mikkolan Kirsin, joka on kanssa kouluttamassa muuten hinnoittelussa ensi viikolla. Me vedämme sen yhdessä ja me teemme siinä kansainvälistymis- ja digitaalisen liiketoiminnan kehittämishankkeita. Mä olen Visit Finland Akatemian valmentaja. Mulla on tämmöinen kansainvälinen tutkinto, CMC, Certified Management Consulting, jonka puitteissa minä olen tehnyt esimerkiksi matkailuyritysten konseptointeja ja sitten noita rahoitushakuja. Ja kaiken näköistä työn alla ja aina uusiutumassa jollakin tavalla. Me ei käydä tässä sen pidempää tutustumiskierrosta läpi, mutta pistäkää sinne chatissa, jos haluatte, että kuka olette, mistä tulette. Ja voitte myöskin pistää sinne koko tämän valmennuksen ajan kokemuksia ja vinkkejä, jotka liittyy näihin teemoihin ja sitten myöskin kysymyksiä. Ja pointtina olisi, että hyödynnettäisiin sitä aktiivisesti, niin päästään siellä jakamaan sitten enemmän. Me jatketaan tuonne noin 17.30 saakka ja pidetään tuossa välillä tauko. Ja semmoinen, minä sanoisin, että ehkä yksi tauko pidetään noin vajaa 10 minuuttia. Ja jos te olette sinne jakanut noita kommentteja ja kysymyksiä, niin käydään niitä myöskin sitten soveltuvin osin läpi. Mä en usko, että niitä runsaasti tulee, niin voi olla, että käydään kaikki, mutta jos nyt sattuu niin, että niitä alkaa tulla 10, niin jätetään sitten osa väliin. Mutta yleisesti on käynyt niin, että ne pystyy melkein käymään, joten kaikki teemaan liittyvät vinkit ja kommentit ovat tervetulleita. Mikrofonit ja videot pidetään kiinni esityksen ajaksi, mutta sitten kun me tullaan tauolta takaisin ja katsotaan tuota chattia, niin voitte avata sekä mikrofonit ja sitten myöskin halutessanne myöskin tuon kameran. Mutta muuten, että sujuu sujuvasti ja ei tule häiriöitä sieltä taustalta, niin pidetään tosissaan vain tämä esitystila minun hallussa. Ja lopussa käydään keskustelua ja sitten ehkä alustan vielä myöskin noista seuraavista kerroista ja sitten teille tulee kotitehtävä. Tämän webinaarin teemoja ovat nyt kestävä ja uudistava matkailu. Ja mä käyn ihan lyhyesti oikeastaan läpi, että mitä tuo uudistava matkailu tarkoittaa ja miten se eroaa kestävästä matkailusta. Ja sitten minulla on aika paljon esimerkkejä, niin käydään ne esimerkit läpi. Ja mä oon poiminut sekä kotimaisia että kansainvälisiä esimerkkejä. Siinä samalla oikeastaan tulee nämä matkailun verkostot ja tällaiset ekosysteemit ja tuo lisäarvo, mitä uudistavasta matkailusta syntyy, minkälaisia uusia yhteistyömallia voi syntyä ja minkälaisia osallisia voi olla. Se muuttuu aika oleellisesti, kun mennään kestävästä matkailusta kohti uudistavaa matkailua, että ketkä kaikki ovat osallisia. Paikan identiteetistä ja vahvuuksista muutama sana ja tarkoitus on päästä vähän syvemmälle. Me käydään myöskin matkailun trendejä läpi tuossa, kun keskustellaan, että kenelle tuotteistamista tehdään. Mä käyn muutaman kohderyhmän määrittelyn läpi ja sitten minä avaan trendien kautta, että miten ne vaikuttaa tuonne valintoihin ja miten ne vaikuttaa siihen matkailukohteeseen ja tuotteistamiseen. Ja sitten vielä tuolla lopussa niin tuosta ydintuotteista ja sitten noista lisäelämyksistä. Mutta se ydintuote oikeastaan tulee tässä matkan varrella kaikissa vaiheissa esille. Ja ne lisäelämykset, että miten tuoda sitä lisäarvoa sekä sille potentiaaliselle ostajalle ja sitten ylipäätänsä nostaa siellä tuotteen sisällä, niin ne tulevat tässä matkan varrella auki. Mutta nämä on myöskin sisältöjä, jotka ollaan sovittu Aleksandran kanssa, että nämä käydään koulutuksessa jollakin tavalla läpi. Ja sittenhän me lähdetään matkaan. Eli hypätään ensin tuonne uudistavan matkailun
pariin. Ja esimerkkejä meiltä ja maailmalta. Mutta uudistavan matkailun on lähtenyt siitä liikkeelle, että nämä kestävän kehityksen toimenpiteet, esimerkiksi jo pelkästään, että tehdään STF-merkki tai ruvetaan toteuttaa kestävän kehityksen toimenpiteitä missä tahansa organisaatiossa tai millä tavalla tahansa, niin ne eivät riitä näiden ekologisten ja sosiaalisten haasteiden ratkaisemiseen. Ja puhutaan niin sanotusta planetaarisesta, eli koko planeettaa koskevista rajoista. Näitä rajoja on yhteensä 9 kappaletta ja siellä on esimerkiksi ilmastonmuutoksen vaikutukset, luontokato, makea vesi, siellä on myöskin esimerkiksi muoviroskat ja kaikki tällaiset, jotka vaikuttaa siihen, että minkälaisia maailmanlaajuisia katastrofaalisia ympäristömuutoksia voi tapahtua. Ja näistä on 6 jo mennyt jo sille rajalle tai ehkä jo ylitsekin. Ja pointtina on, että uudistava matkailu on yksi merkittävimmistä muutosagenteista, jonka kautta asioita voidaan lähteä viemään toiseen suuntaan. Ja tosissaan muutosagentti tai tämä muutoksen tekijä on tässä aika keskeinen sana. Uudistavassa kehityksessä on tavoitteena ja pyrkimyksenä minimoida luonnolle, yhteisölle ja myöskin yksilöille aiheutettuja haittoja ja säilyttämään sen nykytila. Ja taas uudistava kehitys eroaa kestävästä kehityksestä sillä tavalla, että tämä pyrkii tuottamaan positiivisia vaikutuksia luonnolle, yhteisölle ja myöskin yksilöille. Ja pointtina on, että vahvistetaan sitä elinvoimaa, hyvinvoimaa ja erilaisten asioiden keskinäistä dynamiikkaa. Ja jos kestävää kehitystä ajatellaan niin, että talous on siinä väline tehdä voittoa ja uudistava kehitys ajattelee taas niin, että talous on väline positiivisten vaikutusten aikaansaamiseksi ja tavoitteena on palvella elämää. Ja näin myöskin sitten se matkailuyrityksen asemointi siellä kohteessa muuttuu. Ja matkailuyrityksen keskeinen tavoite on uudistaa ja tehdä niitä positiivisia vaikutuksia monella eri tavalla. Ja tämä liittyy tosi vahvasti nyt luontoon, luontoympäristöön ja Suomessa on otettu tämä luontopositiivisuus yhdeksi kansalliseksi keskeäksi tavoitteeksi. Ja tosissaan siinä uudistavassa kehityksessä nähdään niin, että tämä ihmisen toiminta ja myöskin näiden matkailuyritysten ja yrittäjien toiminta on keskeinen osa tätä kokonaista ekologista systeemiä. Tässä on tavallaan tämmöinen systeemiajattelu takana. Ja ihminen on osa luontoa, ihminen on luonnon kumppani ja kaikki hänen toiminsa ovat siitä riippuvaisia, että se luonto voi hyvin. Eli ihminen eikä myöskään matkailuyritys ole millään tavalla irrallinen osa tätä systeemiä, vaan kaikki nämä osat, myöskin se paikallisten asukkaiden hyvinvointi, kulttuurin säilyminen ja tällaiset asiat, kaikki ovat toisistaan riippuvaisia. Visit Finlandilta on ilmestynyt tällaiset kestävän matkailun rajat. Löytyy heidän verkkosivuiltaan ja muistaakseni tässäkin on linkki, jotta voitte käydä tämän raportin lukemassa tarkemmin. Siellä on tosi hyviä esimerkkejä. Ja matkailu, kun se on kestävissä rajoissa, niin me nähdään tässä ulkokehällä kaikki nämä vaikutukset. Se vaikuttaa ympäristöön niin, että luonto kukoistaa ja päästöt pienenevät. Ja luonto kukoistaa monella eri tavalla. Siellä myöskin monimuotoisuus kukostaa. Sillä on vaikutuksia kulttuuriin ja paikallinen kulttuuri vahvistuu ja elpyy. Ja esimerkiksi alueilla, jossa esimerkiksi on saamelaiskulttuuria tai jotakin paikallisia elinkeinoja, pohjoisessa hyvä esimerkki on porotalous, niin tämä rinnakkain eläminen ja se, että molemmat kaikki osapuolet hyötyvät ja se paikalliskulttuuri vahvistuu, se nousee hyvin konkreettisesti siellä esille. Ja se kohdentuu myöskin rakennettuun kulttuuriympäristöön, että miten se säilyy.
Se vaikuttaa talouteen, se vaikuttaa siihen, että elinkeinorakenne monipuolistuu ja alueen elinvoima kokonaisuudessaan vahvistuu montakin eri kautta. Se vaikuttaa paikallisiin, virkistys- ja vapaa-ajan palvelut paranevat ja meilläkin on esimerkiksi tuolla pohjoisessa tällä hetkellä käynnissä projekti, jossa mietitään kovasti, että mitkä ovat matkailijoiden ja paikallisten asukkaiden yhteisiä tiloja. Ja esimerkiksi liikuntahallit ovat osoittautuneet tosi hyviksi, koska ilmastonmuutos vaikuttaa siihen, että talvi ei olekaan enää niin varma. Ja me tarvitaan sisäliikuntatiloja ja sieltä on tullutkin yllättäviä yhteistyön muotoja, että mitä voidaan tehdä yhdessä. Ja se vaikuttaa myöskin siihen, että ympärivuotisuus vahvistuu ja sitten myöskin työmahdollisuudet monipuolistuvat ja syntyy ympärivuotisia työpaikkoja. Ja sitten sillä on vaikutuksia myöskin infrastruktuuriin. Saavutettavuus paranee, jotta kaiken kaikkiaan ne palvelut monipuolistuu. Ja matkailu ei aiheuta kestämätöntä kasvua. Me ei lisätä turvattomuuden tuntoa, me ei kiihytetä luontokatoa, eikä me vaikuteta paikalliskulttuuriin ryöstäen sitä ja hyödyntäen sitä ilman sitä paikallista hyväksyttävyyttä, vaan me pyritään säilyttämään ja lisäämään kaikkien näiden osa-alueiden elinvoimaa. No jos nyt katsoo sitten yksittäisten toimintatapojen tapojen kannalta, että mitä tämä tarkoittaa, niin esimerkiksi jos puhutaan ympäristön ennallistamisesta, niin meillä voi olla toimintaa, joka keskittyy kokonaisuudessaan ekosysteemien uudistamiseen, elinympäristöjen kunnostamiseen, ja minulla on tuolla esimerkkeissä nyt muutama nosto näistä. Ja pointtina on se, että matkailijoita kannustetaan jättämään se kohde parempaan kuntoon kuin he olivat saapuessa. Ja aika paljon on alkanut tulla näitä esimerkkejä, että esimerkiksi vieraita kehotetaan vaikka poimimaan roskia ja heillä jätetään roskapusseja ja ohjeistuksia ja myöskin sitten roskanpoimintavälineitä, joita he voivat ottaa mukaansa vaikka lähteessään kävelemään. No sitten tuo yhteisölähtöinen lähestymistapa, niin siinä se paikallisyhteisö on aktiivinen toimija sillä tavalla, että he osallistuvat aktiivisesti siihen matkailun suunnitteluun, päätöksentekoon, mutta he voivat osallistua myöskin esimerkiksi vaikka tuotteistamiseen. Ja paikallistaloutta on tarkoitus tukea, mutta sitten myöskin kannustaa käyttämään nimenomaisesti paikallisesti omistettuja majoituksia ja ylipäätään paikallisia palveluita. Myöskin niitä pienempiä palveluita ja sitten myöskin niin, että mikro- ja pk-yritykset ja sitten nämä isommat yritykset toimivat saumattomasti yhdessä ja pyritään lisäämään niitä rajapintoja näiden erityyppisten yritysten, mutta sitten myöskin yhteisöjen kanssa. Ja esimerkiksi kyläyhteisö voi olla aktiivinen toimija matkailuyrityksen kanssa. Me teimme tästä kilpailija-analyysiä yhdelle yritykselle, niin nousi esimerkiksi tällainen tapaus esille, jossa nuorisoryhmät oli osallistettu tuotteistamiseen sillä tavalla, että he toteuttivat roskanpoimintakampanjoita vapaaehtoistyönä, mutta he miettivät siinä samalla, että minkälaisia tähän teemaan liittyviä tuotteita voitaisiin kehittää. Ja se tuotteistamisen pallo heitetään ikään kuin matkailuyrityksen itsensä ulkopuolelle ja annetaan toisen tahon käsiin, joka voi olla joku ihmisryhmä, tarkempi segmentti, tai sitten se voi olla joku yhdistys tai se voi olla vaikka alkutuottaja. Mutta pointti, että se toimintatapa on yhteisölähteinen. Sitten täällä on tämä kulttuurin säilyttäminen. Ja arvostetaan ja suojellaan niitä paikallisia perinteitä, kieltä ja kulttuuriperintöä. Ja tehdään sellaisia kunnioittavia, osallistavia kokemuksia. Ja tavoitteena on, että syvennetään sitä ymmärrystä matkailijoiden ja paikallisyhteisöjen välillä.
nostetaan arvostaen sitä omaa kulttuuria esille, tuodaan se esille ja se tuodaan myöskin matkailijalle kokemukseksi ja tästä syntyy se autenttinen kokemus. Sitten on tuo kestävyys, eli suojelua pidemmälle, älä tee haittaa ja kehitä aktiivisesti kohteen kaikkia näitä sosiaalisia, kulttuurisia ja ekologisia järjestelmiä. Ja siellä tulee ihan nämä tavanomaiset, mitkä kestävän kehityksen puolella uusiutuvan energian käyttö, kestävä liikkuminen ja jätteenmättömät käytännöt. Ja sitten on tämä kokonaisvaltainen hyvinvointi, joka on noussut myöskin matkailutrendeissä tosi vahvasti esille. Ja siellä tavoitteena on, että sekä vierailijoiden että paikallisten fyysistä, henkistä ja sitten emotionaalista hyvinvointia parannetaan kaikilla mahdollisilla tavoilla. Ja tästä syntyy sellaisia tietoisia matkailukokemuksia, joilla luodaan niitä syvempiä yhteyksiä siihen paikalliseen luontoon ja paikalliseen kulttuuriin. Ja luonto ja kulttuuri nähdään hyvin vahvasti autenttisena kokemuksena, se nähdään myöskin parantavana kokemuksena, hyvinvointia tukevana ja niin, että se luo sen merkityksellisen kokemuksen. Vierailija kokee, että hän on tullut osaksi paikallista yhteisöä ja jättänyt sille sen positiivisen jäljen kaikilla mahdollisilla tavoilla. Ihan tällaisia käytännöllisiä esimerkkejä. Nämä ei ole vielä niitä varsinaisia esimerkkejä, mitä minulla on, mutta muutaman kokosin tähän. Vapaaehtoismatkailuahan on ollut todella pitkään ja niissä nämä matkailijat osallistuvat erilaisiin projekteihin, mutta näistä on tullut nyt myöskin matkailutuotteita ja nämä voivat olla sellaisia, että tähän osallistuu sekä paikallisyhteisöt ja sitten tähän osallistuu myöskin matkailijat. Ja tältä alalta alkaa olla tosi paljon hyviä käytäntöjä ja on tapahtumista lähtien ihan yksittäisiin pienempiin tuotteisiin, tunnin tai 2 juttuihin. Sitten on nämä pellolta pöytään ja pointtina, että ruokailukokemukset syntyvät kaikki paikallisista raaka-aineista, ei pelkästään paikallisissa ravintoloissa, niin kuin minä olen tuohon kirjoittanut, mutta ne voi olla paikallisilla tiloilla, ne voi olla siellä myöskin omissa puutarhoissa, joita on yhä enemmän syntynyt matkailuyrityksillekin. Ja sitten on nämä kulttuurivaihto-ohjelmat, yhteistyötä, jossa matkailijat kohtaavat esimerkiksi paikallisia käsityöläisiä, viljelijöitä tai ylipäätänsä tarinankertojia. Ja sen lisäksi, että on luontopositiivisuus, jossa me tehdään positiivista jälkeä sinne luontoon ja pyritään sitä elinvoimaa siellä kehittämään, niin on noussut myöskin tällainen, että miten tätä paikallista kulttuuria voi tuoda sinne matkailuyritykseen sisälle. Ja silloin me voidaan puhua esimerkiksi hyvin käytännönläheisistä tapauksista, esimerkiksi, että matkamuistot on kaikki paikallisesti tuotettuja. Sieltä voi saada jotakin elintarvikkeita, jotka on paikkakunnalla tuotettu. Sieltä voi saada jotakin muita käsitöitä, patalappuja, kaulaliinoja, melkeinpä mitä tahansa, mutta pointti on se, että ne on paikallisesti tuotettuja ja sillä tavalla myöskin niiden paikallisten käsityöläisten yritystoimintaa tuetaan. Ja matkailuyritys, esimerkiksi se majoitusyritys on siinä se aktiivinen toimija, joka on mahdollistanut myöskin tämän niille mikro- ja pk-yrityksille. Ja mikro- ja pk-yritysten näkökulmasta, jotka on näitä paikallisia tuottajia, niin siitä isosta matkailuyrityksestä on tullut heille luonteva kumppani ja yksi uusi myyntikanava. Nämä on hyvin käytännönläheisiä esimerkkejä, mitä tästä voidaan nostaa esille. Ja sitten on nämä ekokohteet ja tällaiset, minulla on näistä muutama esimerkki, niin ehkä tuo eko ei ole ihan se oikea sana. Ne on ikään kuin tämmöisiä premium-luksus uudistavan matkailun kohteita,
jossa hyödynnetään laajasti näitä uudistavia käytäntöjä. Että siellä on just näitä permakulttuuripuutarhoja, siellä käytetään uusiutuvaa energiaa, sillä paneudutaan tämän henkilön hyvinvointiin tai tämän asiakkaan hyvinvointiin kaikilla mahdollisilla tavoilla. Ja sitten siellä toteutetaan myöskin sitä yhteistyötä paikallisyhteisöjen kanssa. Ja noissa esimerkkeissä nousee esille, että miten pienistä asioista se voi olla kiinni, jotta me lähdetään matkalle kohti tätä uudistavaa matkailua. Ja jos nyt määrittelisi uudistavan matkailuyrityksen, niin uudistava matkailuyritys on sellainen, joka toimii aktiivisesti positiivisen muutoksen aikaansaamiseksi luonnon ja ihmisten hyvinvoinnissa ja samalla lisää luonnon, yhteisöiden ja yksilöiden kykyä kukoistaa osana sitä paikallista sosioekologista systeemiä. Sitten minulla on näitä esimerkkejä tässä. Ja ensimmäisenä esimerkkinä nostin oikeastaan uudistavan matkailun Suomen johtavan yrityksen Haltia Lake Lodgen Nuuksion kansallispuiston siellä sydämessä. Ja täällä on linkit, nämä on kaikki aktiivisia. Mä oon tänne liittänyt aika paljon erinäköisiä linkkejä tosiaan, joissa te pääsette erilaisiin aineistoihin käsiksi. Ja Tuomarlan Teemu, Haltia Lake Lodgen toimitusjohtajahan on ollut nostamassa uudistavaa matkailua monessa eri kanavassa, on ollut useissa Visit Finlandin tilaisuudessa ja on myöskin kansainvälisesti palkittu. Tämä hänen Putikkyö-hotelli, johon liittyy myöskin glamping-telttoja, niin on ihan siellä Nuuksion kansallispuiston sydämessä aika lähellä Haltian luontokeskusta. Ja hän on tosissaan tämän uudistavan matkailun pioneeri ja edelläkävijä, joka on hyvin aktiivisesti lähtenyt hakemaan erinäköisiä liiketoimintamalleja. Ja hänellä on tällä hetkellä aika montakin uudistavan matkailun mukaisia tuotteita. Ja hänellä on esimerkiksi tämä hoitokalastus siinä Lähijärvellä, tämä suon ennallistamisprojekti Nuuksiossa ja sitten on hyönteishotelliprojekti. Sen lisäksi, niin kuin tässä näkyy, niin täällähän on myöskin mehiläisten hoitoa. Näkyy tuossa oikeassa yläkulmassa. Sitten täällä on, tuossa tehdään heinäsuopia ja tuossa ollaan lähdössä kalastusretkelle. Mutta tämä suon ennallistamisprojekti Nuuksiossa, joka kulkee siis luonnonhoitoloman nimellä. Siinä on yhteistyökumppanina Metsähallitus ja sitten siinä on Suomen luontokeskus Haltia. Ja Metsähallituksen kanssa on aloitettu neuvottelut jo muutama vuosi sitten ja käyty läpi, että miten tällainen projekti voitaisiin toteuttaa heidän kanssaan yhteistyötä, että mitä se vaatii Metsähallitukselta ja mitä se vaatii muilta osallisilta. Ja nämä asiakkaat osallistuvat sekä tuohon suon ennallistamiseen, heillä on myöskin lupinien torjuntaa ja sitten heillä on myöskin niittyjen hoitoa. Et siinä on useampi teema alla, että riippuen vähän, että mikä on vuoden aika ja milloin pitäisi toimia. Metsähallituksen rooli on tarjota ne kohteet. He tekevät myöskin kaikin ohjeistuksen ja he tekevät myöskin seurantaa, että miten nämä toteutuu. Ja mikä on Haltia Lake Lodgen rooli on se, että he ovat tuotteistaneet ne, he ovat tehneet niistä tuotekortin, he hoitaa asiakaspalvelun, he hoitaa myöskin myynnin ja sitten Suomen luontokeskus Haltian sivuilla on myöskin myynnissä. Ja Haltia Lake Lodge myöskin huolehtii tuosta logistiikasta, eli miten asiakkaat kuljetetaan sinne kohteeseen. He briefaavat ja he hoitaa koko sen asiakkaan polun lukuun ottamatta sitä, että sitten on se Metsähallituksen kohde, jossa näitä luonnonhoitotoimenpiteitä toteutetaan. Ja tämä on ollut hyvin laajasti esillä sekä kotimaassa että myöskin kansainvälisillä markkinoilla. Ja suosittelen, että käytte tutustumalla noihin verkkosivuille, että siellä on tosi paljon noita hyviä esimerkkejä, että mitä kaikkea tämä voi olla.
No sitten mennään yritysryhmään Nuuksio Lakeland. Ja otin tämän Nuuksio Lakelandin, koska täällä Nuuksion kansallispuiston alueella toimii 8 yritystä, jotka toimivat tosi tiiviisti yhteistyössä. Ja heillä on oma portaali Nuuksio Lakeland, jossa näiden yritysten ja tuon alueen yhteismarkkinointi on. Ja he ovat sekä yksittäisenä yrityksenä että myöskin sitten yhteisesti toteuttaneet erilaisia uudistavan matkailun toimenpiteitä. Siellä on muun muassa Hawk Hill, joka on kanssa uudistavan matkailun edelläkävijä. Ja 8 muuta yritystä. Yksi oli se Haltia luontokeskus ja sitten siellä on Nuuksion taika. Ja kaikilla on tosissaan joitakin uudistavan matkailun toimenpiteitä ja sitten heillä on vielä näitä yhteisiä. Ja tämä Lupini Battle, eli lupinitaistelu, joka levisi aika lailla viraaliksi erinäköisissä sosiaalisen median kanavissa. Ja he itsekin totitti siihen kyllä tosi paljon viestintää ja markkinointia sekä yhteisesti että myöskin tämän yrityskohtaisesti. Ja heillä oli tällainen yhteinen ponnistus aikavälillä 1.–8.6. Ja heillä oli erinäköisiä tapahtumia täällä ja yrityskohtaisia toimenpiteitä. Ja tämä ensimmäinen taisto Lupinia vastaan, niin kylät Tervalampi ja Otalampi, jotka osallistuivat tähän, ja taistelu oli siitä, että kumpiko täyttää roskalavan ensin näillä lupineilla. Ja sinne kutsuttiin sekä paikallisia asukkaita ja sinne kutsuttiin itse asiassa pääkaupunkiseudulta, eli lähialueelta aika paljon ihmisiä ja sitten myöskin omat asiakkaat saivat osallistua siihen. Siellä oli välineet, siellä ohjeistettiin ja siellä vietettiin päivä kitkien lupineja. Hawk Hillin niityllä oli sunnuntaina oma lupini talkoot. Lupinin retriitti, johon liittyy kaiken näköistä siellä lupinien kanssa tehtävää. Taisi olla joogaa, lupinijoogaa ja mitähän kaikkea muuta olikaan siellä, mutta oli 2 eri vaihtoehtoa. Eli koko päivän tapahtuma kello 14 tai sitten kello 6 saakka. Kaikuva, joka on oheis- ja ohjelmapalveluyritys, toteutti Veikkolassa lupinipäivän. Haltian portilla, eli siinä luontokeskuksen portailla, oli torjuntatalkoot, jonka toteutti Retkipaikka 7.6. Ja sitten siellä oli Kylätalolla myöskin lupinitalkoot, jonka yhteydessä oli sitten myöskin Taimitori ja sitten Martat toteuttivat siellä kyläkahvion samanaikaisesti. Ja siellä oli Taimitori, siellä oli kirpputori, sinne sai tuoda omia kasveja maksuttomalle myyntipaikalle. Ja sitten siellä myöskin kerrottiin hyvin markkinoinnissa, että siellä kaivataan vanhoja perennoja ja samoin esimerkiksi lantaa säkissä. Ja tähän osallistui siis yritykset, paikalliset yhteisöt, siihen osallistettiin myöskin näiden matkailuyritysten asiakkaat, vieraat ja sitten myöskin lähiympäristöstä myöskin vierailijat. Ja tosi hienosti nousi sosiaalisessa mediassa ja näkyvyydessä läpi tämän sekä yhteisenä että myöskin yrityskohtaisena ponnisteluina. No Lakeland GT on oheis- ja ohjelmapalveluyritys. Arto Keinänen omistaa tämän tuolla Puumalassa. Ja hän on siellä iät ja ajat tehnyt erinäköisiä norpparetkiä, vesistöretkiä ja ylipäätään erilaisia luontoretkiä. Eli on siis oheis- ja ohjelmapalveluyritys. Ja hänellä on myynnissä tällainen tuote, eli tällaisella e-lyly on tällainen potskulauta, sähköllä toimiva, ja sitten on nämä kolat, ja pointti on, että kolataan Saimaan norpalle talvella pesä. Ja tämän lähtökohtana on se, että Saimaan norppa on uhanalainen eläin. Ja nyt kun lumipeite on ohentunut ja se lumivarmuus ei ole enää yhtä hyvä, niin norppien on vaikea löytää pesimispaikkoja, koska se lumipeitto on niin ohut.
Ja nyt alun perin näitä pesiä on rakennettu vapaaehtoistyönä, mutta se on osoittautunut toimivaksi tavaksi, jolloin Artolla heräsi se ajatus, että tässä voisi olla aineesta matkailutuotteeksi. Ja niinpä hän toteutti yhdessä Metsähallituksen Nestorirannan, joka on majoituskohde, niin heidän kanssaan tämän tuotteen. Ja samantyyppinen konsepti, eli Metsähallitukselta on tullut ohjeistus ja sitten katsotaan nuo paikat. Majoituspaikkana on Nestoriranta ja sitten tämän oheis- ja ohjelmapalvelun hoitaa Lakeland GT, Seinäsen Arto. Ja tuosta löytyy esittelyvideo englanniksi, jonka Arto on tuottanut ja esitellyt yhdessä kansainvälisessä tilaisuudessa. Ja tuo hyvää mieltä sekä paikalliselle eläimistölle, tuo paikallisille asukkaille, vapaaehtoistyöntekijöille, mutta myöskin matkailijoille. Ja todellakin jätetään se positiivinen jälki sinne paikkakunnalle. No sitten on Penktsarin majakka Rosalassa. Tämä voi olla teille tuttu. Tämä voi olla nuo edellisetkin tuttu. Mutta Penktsarin majakalla on runsaasti haahkoja, mutta sitten on myöskin runsaasti kotkia. Ja nyt sitten kotkat valitettavasti supistaa tuota haahkakantaa tuhoamalla niiden pesiä, viemällä niitä poikasia. Ja nyt sitten Penktsarin majakalla on aktiivisesti lähdetty suojelemaan noita haakkoja sillä tavalla, että toteutetaan turvallista pesimäpaikkaa suojassa kotkalta. Ja siinä on tärkeää ensinnäkin se, että siellä saarella liikkuu runsaasti ihmisiä sen pesäntäkauden aikana, jotka sitten aktiivisesti vaikuttaa siihen, että saareen ei saavu kotkia. Mutta sitten kotkia myöskin hätytellään siellä aktiivisesti, eli yrittäjä itse ja henkilökunta niin käy hätyttämässä, tekee aamulla kävelyn, huutaa ja metelöi sekä heilyttää käsiä että myöskin kankaita siellä. Sitä tehdään myöskin päivän aikana. Ja sitten siinä rakennetaan myöskin uusia pesäpaikkoja. Ja siihen pesän rakentamiseen tarvitaan kuoppa maahan ja sitten siihen tarvitaan myöskin kasvillisuutta, jolla voidaan peittää ne ensimmäiset munat. Ja nyt sitten Penktsarin väki, niin ne valitsee joka vuosi jonkun kivisen alueen ja lisäävät sinne sitä multaa ja kasvillisuutta, jotta nämä haahkat pystyy sitten rakentamaan nämä pesänsä ja ne katot sinne päällä niin, että ne ei ole täysin avoimia ja suojattomia ja alttiita noiden kotkien hyökkäyksille. No sitten on Syrjävaara Kaavilla Pohjois-Savon pimeällä alueella. Niin, Kuopiosta on matkaa muutama 10 kilometriä. Tervetuloa Syrjävaaraan, siellä on todellakin pimeää. Syrjävaara on ensimmäinen suomalainen pimeän suojelualue ja on olemassa tällainen organisaatio kuin Pimeä taivas, Dark Sky International, joka on siis globaali järjestö, joka sertifioi näitä pimeän suojelualueita ja edistää sitä pimeyden suojelua. Ja tässä on pointtina se, että valtaosa Euroopasta alkaa olla jo niin täynnä valosaastetta, että se tuhoaa luontoa, se vaikuttaa pienelimistöön, se vaikuttaa lintuihin ja sillä on yllättävän paljon esimerkiksi vuorokausirytmiin, hyvään uneen ja tämän tyyppisiin asioihin vaikutusta. Ja tämä pointti on tässä, että sitä pimeää suojellaan niin, että se yön luonnollinen pimeys suojataan tältä ihmisten aiheuttamalta valosaasteelta. Ja siinä minimoidaan sitä valosaastetta, eli tälläkin alueella vähennetään ja vältetään ulkovalaistusta, jotta se taivas pysyy mahdollisimman pimeänä. Sitten tähän pimeyteen kiinnitetään huomiota myöskin sisätiloissa ja käytetään sellaisia lamppuja ja sellaisia lukemia, että se valo olisi mahdollisimman
unea ja hyvinvointia tukeva, eikä se esimerkiksi ilta-aikaan aiheuta sitä, että jos sulla on siis sinistä valoa, niin sinä virkistyt ja virkistyt ja virkistyt. Tämä pimeä taivas mahdollistaa myöskin sen, että sen tähtitaivaan näkee. Ja meillä on tosi paljon alueita Suomessakin jo, että jossa tähtitaivasta ei näe, että se ei tule sillä tavalla esille eikä avaudu niin kuin se ennen muinoin avautuu. Ja siitä seuraa taas se, että me nähdään se kirkas tähtitaivas, linnun rata ja sitten myöskin revontulijat entistä paremmin. Mutta se ei rajoitu pelkästään niihin revontuliin, vaan se tarkoittaa koko sitä tähtitaivasta ja linnunrataa, jonka voi nähdä koko komeudessaan. Ja sitten se pimeys on oikeasti välttämätöntä näille yöaktiivisille eläimille ja sille luonnon monimuotoisuudelle ja myöskin ihmisten hyvinvoinnille. Ja yhä enemmän on syntymässä tällaisia sertifioituja pimeän taivaan kohteita, jossa pointtina on, että se täydellinen pimeys ja myöskin siihen liittyvä hiljaisuus on osa luontomatkailua, mutta sitten se myöskin tukee ihmisten, eläinten ja luonnon hyvinvointia. No sitten seuraavana on Portugalista Tinhela Lodge. Ja tämä on hyvin pieni hotelli, tuolla tämmöinen ekologinen, voisiko sanoa retriittikohde. Ja uudistava matkailu on siellä hyvin pitkälti sisälle viety sinne toimintaan. Ja voisi sanoa, että se on koko sen toiminnan perusta. Ja tämän tyyppisiä on syntymässä aika paljon. Ja pienuus on strateginen valinta eikä rajoite. Ja pointti ei ole se, että lähdetään kasvamaan määrättömästi, vaan pyritään itse asiassa pysymään siinä pienuudessa. Minulla on muutama majoituskohde ja sitten sinulla on se ympäristö siinä, jonka varassa sinä toimit. Ja täällä esimerkiksi kapasiteetti on enintään noin 10 henkeä. Ja noissa kilpailuanalyyseissä, mitä me ollaan nyt viime kuukausina oman yrityksen puitteissa tehnyt, niin on itse asiassa aika monta tällaista nostoa tullut sieltä. Ja tämä pienuus on voimavara ja se nostetaan heti verkkosivuillakin esille, että me ollaan pieniä. Ja tämä on silläkin tavalla keskeinen valinta, että sillä myöskin suojataan sitä ympäristön kantokykyä ja sitä hyvinvointia. Ei tehdä kompromisseja enää sen kanssa, eikä lähdetä laajentumaan määrättömästi. Tähän liittyy myöskin se, että ollaan omavaraisia ja resurssiviisaita. Aika monessa alkaa olla myöskin oma tämmöinen permakulttuuripuutarha. Käytetään paikallisia raaka-aineita, on ekologisia saniteettiratkaisuja ja olenpa nähnyt jopa bio-uima-altaan. Ja sitten on myöskin luonnonmukainen vedenkäyttö. Se perustuote on hiljaisuus ja sen sijaan, että siellä olisi paljon ohjelmaa, niin useissa esimerkkeissä on tullut esille se, että tarjotaan sitä hiljentymistä ja rauhoittamista sillä tavalla, että on tilaa istua ja lukea. Erikseen mainitaan, että meillä on kirjasto, jossa voit lukea, tai meillä on tila, jossa voit keskittyä lukemiseen, tai että meillä on puutarha, tai voisi sanoa että meillä on puutarha, jossa voit myöskin käyskennellä ja sitten poimia sieltä vaikka jotakin raaka-aineita. Siellä on tilaa hiljentämisen rytmille ja semmoiselle palautukselle. Ja se asiakkaan vierailu perustuu siellä, että ollaan läsnä ja siitä kiireellisestä arjesta palataan ikään kuin semmoisen luonnolliseen rytmiin ja semmoisen kiireettömän rytmiin. Ja jos miettii, että minkälaista esimerkiksi Lapin matkailu on, joka on hyvin sellaista suoritepainetteista, että menemme porosafarille, menemme haskisafarille, menemme moottorikelkkasafarille, eli tehdään runsaasti asiaa. Niin tämä vastatrendi, joka on tullut nyt tämän uudistavan matkailun puitteissa, niin on tällainen, että annetaankin tilaa sille tekemättömyydelle. Ja sen lisäksi, että ollaan omavaraisuutta ja nostetaan sitä hiljaisuutta ja ehkä myöskin sitä digitaalista ditoksia, niin sitten nostetaan myöskin sitä luontosuhdetta.
Näillä on tällaisia ohjelmapaketteja, jossa hiljaisuus on nostettu selkeästi esille. Näitä on yllättävän vähän tällä hetkellä Suomessa. Ja se hiljaisuus nähdään, että se ei ole ohjelma, se on mahdollisuus. Ja sitten kuvataan, että mitä sinä voit tehdä. Eli tuossa on tosi paljon niitä asioita, mitä minä äsken luettelin. Yksi osa myöskin tällaista on se, että istutaan katsomalla horisonttiin tai maisemaan ja eikä puhuta mitään. Tai jos siellä olisi vaikka ohjelmapalveluretki, niin se voi olla hiljainen kävely. Eli lähdetään ohjatusti retkelle, mutta yhteisesti on sovittu ja myyty se paketti niin, että tämä on hiljainen ja tarkoitus ei ole, että me keskustelemme täällä. Täällä on 4 osa-aluetta. On tämä Move, eli liiku, joka on nimenomaisesti tällaista kiireettömäntä liikkumista. Täällä on uni, joka on rauhallista, palauttavaa. Voidaan ottaa päiväunet. Sitten täällä on tämä wellness. Täällä on kylpylä. Täällä on japanilaistyyppinen kylpylä, mutta täällä on myöskin puusauna. Ja sitten tässä on joki vieressä, jossa voi käydä uimassa. Ja sitten on tämä luonnonmukainen ruoka. Paikallista ruokaa, paikalliset raaka-aineet. Paljon sellaisia elementtejä, mitkä on meillä jo itsessään olemassa, mutta mitä me ei edelleenkään, vaikka meillä on ihan valtavat resurssit tähän, niin nosteta riittävän paljon esille. No sitten on tämmöinen isompi ponnistus. Tenerifalla järjestettiin tällainen uudistava viikko ja täällä lähdettiin siitä, että tälle on 3 kohderyhmää. Tämähän toteutuu muun muassa siinä lupiinitaistelussa, lupiinipätlyssä ihan samalla tavalla, mutta täällä oli selkeästi määritelty vielä, että on 3 toimijaryhmää, jotka osallistuu tähän eri tavoilla. Ja se matkailija ei ole tässä pelkkä kuluttaja eikä ohjelmapalvelun ostaja, vaan hän osallistuu osana yhteisöä aktiivisena toimijana tähän. Ja matkailijat, luontoympäristö ja vastuullinen käyttö. Ja tässä on odotusarvona se, että se on tietoista toimintaa, osallistumista ja siinä halutaan ymmärtää myöskin sitä paikallista ympäristöä. Sitten on ne paikalliset asukkaat, jotka rakentaa tätä toimintaa. Ne ei ole pelkästään kulissi, vaan ne on aktiivisia toimijoita, jotka rakentaa ja saavat myöskin hyötyä tästä toiminnasta yhdessä näiden matkailijoiden kanssa. Ja sitten on tämä matkailualan toimijat, jotka sitten vastaavat tästä rakenteista. Eli he rakentavat tämän toiminnan yhteistyössä paikallisten asukkaiden kanssa. Heidän kanssaan käydään tuotteistaminen, käydään myöskin myyntikanavat, osallistumiset ynnä muut tällaiset logistisetkin seikat. Ja he sisällyttää sitten nämä omiin tuotteisiin, mutta tämä ei ole maksullista toimintaa välttämättä. Ja tähän tapahtumaan osallistui kaiken kaikkiaan noin 380 vapaaehtoista. Ja tämä myöskin, kun näitä halutaan kansainvälisestikin nostaa esille, niin levisi tosi pitkälle. Tästä oli paljon mediajuttuja ja sitten myöskin EU-tasolla tätä nostettiin hyvin voimakkaasti esille. Mutta 20 erilaista aktiviteettia. Tähän osallistui myöskin useita kuntia, tähän osallistui useita matkailualan toimijoita ja sitten tosissaan lähes 400 vapaaehtoista oli mukana tässä. Ja yhteistyötä voidaan tehdä hyvin monella eri tavalla. Mä sanon vielä tuosta paikan identiteetistä muutaman sanan ja pidetään sitten tauko. Paikan identiteetti Elkedens Place Generation nimisestä brittiläisestä yrityksestä, niin olen suomentanut tämän hänen aineistostaan. Niin paikan identiteetti syntyy monesta eri asiasta. Siihen vaikuttaa se historia, siihen vaikuttaa myöskin maantiede. Ja maantiede esimerkiksi, jos on Suomessa on esimerkiksi näitä geologisia
UNESCO Global Geoparkia, niin se maantiede ja nämä geologiset tapahtumathan ovat aikanaan vaikuttaneet siihen, että minkälainen biodiversiteetti syntyy. Ja sitten taas se biodiversiteetti on hyvin voimakkaasti ja se maaperä vaikuttanut siihen, että minkälaisia elinkeinoja syntyy. Ja se geologinen tapahtumalla siellä taustalla on myöskin esimerkiksi Päijät-Hämeessä muovannut Päijänteen, josta saadaan puhdasta vettä muun muassa pääkaupunkialueelle. Ja nämä nähdään hyvin pitkäjänteisenä pitkistä tapahtumaketjuista satojen tuhansien vuosien ajalta tapahtumina, jotka kaikki ovat vaikuttaneet toisiinsa. Maantiedehistoria vaikuttaa siihen talouteen, ympäristö, ilmasto vaikuttaa myöskin talouteen. Nämä kaikki yhdessä maantiede, ympäristö, ilmasto vaikuttaa ihmisiin, jotka taas synnyttää kulttuuria ja ihmisten kautta syntyy myöskin se historia. Ja näistä kaikista osa-alueista syntyy paikan identiteetti. Ja tässä on hyvin paljon kaikkea muutakin sisällä. Ja me yleisesti ottaen ajatellaan matkailua niin, että se pinnan yläpuolella näkyvä. Eli esimerkiksi tällaiset vetovoimakohteet, käyntikohteet on sitä, josta syntyy paikan identiteetti. Ne on osa sitä. Mutta jos me ajatellaan tätä syvemmältä, me mietitään sitä maantiedettä ja me mietitään sitä ilmastoa, me mietitään niitä ihmisiä ja me mietitään sitä paikallisten ihmisten arkea, me mietitään suomalaisuutta ja mistä meidän identiteetti koostuu, niin siellä pinnan alla on valtavan paljon eri asioita ja se pinnan alla oleva osuus on paljon suurempi kokonaisuus kuin se, mitä siellä maan päällä näkyy ja mistä kohteita tällä hetkellä tunnistetaan. Ja vetovoima syntyy siitä, että me nähdään tämä kokonaisuus ja me osataan rakentaa sitä omaa konseptia ja niitä omia tuotteita ja sisällyttää niihin asioita, jossa me nostetaan asioita monista näistä teemoista esille ja että me itse ymmärretään, että miten tämä kohde on syntynyt, miten tämä on kehittynyt, mitkä asiat siihen on vaikuttaneet ja mitä se arki on tänä päivänä. Ja tässä pitää aina muistaa se, että matkailijat hakevat niitä autenttisia kokemuksia. He haluavat päästä osaksi sitä kohdetta ja ymmärtää, että minkälainen se kohde on. Ja silloin niin sen identiteetin pohjalle, että jos me mietitään suomalaista identiteettiä, niin mä olen tänne vasemmalle nostanut joitakin asioita. Ja täällä on esimerkiksi sisu. Ja mitä se tarkoittaa meille arjessa, mutta mitä se tarkoittaa sitten matkailussa. Niin sisun kautta me olemme kohdanneet näitä haasteita ja sisun kautta ja tällaisen pitkäjänteisyyden kautta, niin me voidaan toteuttaa tällaisia pitkäjänteisiä paikan ja yhteisön hoitamiseen ja tällaiseen uudistavaan kasvuun liittyviä tuotteita ja palveluita. Jokaisen oikeudet, vapaa pääsy metsiin ja järville. Jos mietitään tätä matkailusta ja nimenomaisesti uudistavan matkailun näkökulmasta, niin matkailijat on myöskin sen maiseman hoitajia, ei vain käyttäjiä. Saunaperinteet, rituaalit. Meillä on hyvin yksinkertaisia toistuvia käytäntöjä, jotka liittyy hyvin paljon siihen onnellisuuden kokemukseen. Suomi on 9. kerran maailmassa maailman onnellisin maa. Rentoutumiseen, palautumiseen. Ja meillä on puhtaat vedet, meillä on ne saunat, meillä on mökit, meillä on puhdas ilma ja me toimitaan luonnollisesti jo luonnostaan luonnon äärellä. Valtava mahdollisuus. Työ- ja vapaa-ajan tasapaino, aikaa perheelle, harrastuksille, luonnolle. Ja mulle on sattunut viime aikoina silmiin paljon sellaisia artikkeleita, jossa ulkomaalaisia on muuttanut Suomeen ja todennut tällaiset, että Suomi antaa maana tilaa myöskin siihen, että voi elää hyvin semmoista monimuotoista elämää, jossa työ, vapaa-aika, perhe, harrastukset on todella tasapainossa. Mutta sitten ne tarkoittaa myöskin sitä, että me voidaan toteuttaa sellaisia
palveluita nojautuen tähän meidän tällaiseen identiteettiin, jotka on pidempiä ja nostaa esille sitä, että meillä on mahdollisuus tehdä tämän tyyppisiä tuotteita. Sitten on tämä hiljaisuus, joka on myöskin emotionaalista turvallisuutta tietylle osalle. Me osataan olla hiljaa. Me osataan olla oikeasti suu kiinni ja suomalainen ei hermostu siitä, että jos toinen ei ihan heti pukahda mitään tai jos me Savossa sanotaan, että olla möllötetään. Mutta tarkoittaa myöskin sitä, että me voidaan toteuttaa hiljaisia palveluita. Me voidaan myöskin miettiä melun, ruuhkan, kävijämäärien rajoittamista. Meillä ei ole niin valtavia kävijämääräpaineita muuta kuin hetkellisesti, mutta meillä on myöskin ympärivuotisuus, jolloin melu, ruuhka ja kävijämäärät on poissa. Meidän sesongit on lyhyitä ja me voidaan tätä hiljaisuutta hyödyntää myöskin siellä sesongin niin sanotulla olkapääkausilla ja lähteä tuotteistamaan sitä kautta. Oppiminen. Meillä on oppimiseen suuntautunut kulttuuri ja myöskin nämä matkat, retket, oheis- ja ohjelmapalvelut, niin ne on oppimisretkiä myöskin luonnosta, kulttuurista ja siitä uudistumisesta. Ja sitten meillä on paikkasidonnainen elämä. Meillä on pimeät talvet, meillä on valoisat kesät, meillä on paikallinen elämän rytmi, joka sopeutuu näihin erilaisiin vuoden aikoihin. Valon, pimeyden, lumen, erilaisten kasvikausien rytmiin. Ja me voidaan toteuttaa tämän puitteissa erilaisia palveluita, joissa me seurataan näitä ekosysteemejä, me seurataan näiden vuorokauden aikojen, me seurataan myöskin näiden vuoden aikojen vaihtumisia. Ja se mahdollisuus piilee siinä, että me pystyttäisiin nostamaan juuri ne oikeat asiat sieltä esille ja yhdistämään näitä kaikkia asioita keskenään. Ja näistä syntyy se paikan identiteetti ja nämähän menee myöskin sinne uudistavan matkailun puolelle aika vahvasti. Mutta hypätään kohderyhmiin ja kenelle sitä tuotteistamista tehdään. Voi olla jo teille tuttuja, mutta tässä on kuvakaappaus Visit Finlandin meille kartoittamista, ei valitsemisista, vaan kartoittamista kohderyhmistä. Ja Suomihan on ollut tunnettu nimenomaisesti luontomatkailumaana, mutta tässä asiat on jaettu hiukan toisella tavalla. Eli täällä on pääotsikoita luonto ja löytäminen, kulttuuri ja oppiminen, urheilu ja aktiviteetit ja sitten on viihde ja hyvinvointi. Ja tässä tutkimuksessa tämä toteutettiin todella isolla kattaulla, että oli globaali tutkimus ja löydettiin yhteensä 11 kohderyhmää, jotka ovat kaikki tässä. Meillä on 2 tuolla luonnon ja löytämisen alla, kulttuuri ja oppiminen siellä on 4, urheilu ja aktiviteetit on 2 ja sitten tuolla viihde ja hyvinvointi on 3. Ja mitkä meille ovat kaikista tärkeimpiä, niin on tämä luonnon rakastaja, sitten on tämä lifestyle, elämäntapamatkailija ja sitten täällä löytyy tämä outdoor explorer, mutta siellä oli muutamia muitakin. Nämä eroaa sillä tavalla toisistaan, että tässä se luonto ja löytäminen on nimenomaisesti se pääasia ja sen takia tämä on tämä pääotsikko. Ja Nature Lover, niin kauan kuin minä olen ollut näissä matkailuhommissa, niin tämän tyyppinen matkailijatyyppi on löytynyt myöskin suomalaisesta aineistosta. Ja tässä on pointtina se, että hän haluaa nähdä ja kokea nämä luonnon ihmeet. Ja hänelle kaikki tällaiset valoilmiöt, luonnon maisemat, tähti, taivas, pimeys ja kaikki mitä sieltä luonnosta löytyy, jota voi ihmetellä hiljaisessa ja rauhallisessa rytmissä, jonka äärelle voi pysähtyä, ovat hänelle tärkeitä. Ja ne on se, mitä hän pääasiallisesti etsii. Näissä muissa luontoryhmissä, niin meillä on täällä urheilu ja aktiviteetti alla, niin täällä on tällainen outdoor explorer. Ja tämä on tämmöinen ulkoilmaseikkailija aikaisemmissa kohderyhmäkuvauksissa. Ja
hän hakee nimenomaan sitä ulkoilmaaktiviteettia. Ja hän lähtee pyöräilemään luontoon tai hän lähtee vaeltamaan luontoon. Hän voi lähteä melomaan luontoon. Ja hän haluaa myöskin vahvistaa sitä omaa luontoyhteyttä ja hän on kyllä kiinnostunut myöskin siitä kulttuurisesta kontekstissa, mutta se tapahtuu enimmäkseen siellä luontoympäristössä. Luonto on täynnä kulttuuria. Meillä on esimerkiksi metsänhoito, maisemanhoito. Meillä on kaikki ne perinteiset elinkeinot, mitä löytyy. Mutta hänellä se tapa on se, että hän liikkuu siellä luonnossa. Se ei ole välttämättä kovin vauhdikasta ja tästä kohderyhmästä löytyy monta eri tasoa. Siellä voi olla tosi helppoja tai sitten siellä voi olla tosi vaativia. Ja sitten meillä on tämä aktiivinen harrastaja, joka taas lähtee kaikkeen seikkailuun mukaan. Mutta näillä on se luonto pääasia. Tämä aktiivinen harrastaja on myöskin sellainen, joka nauttii siitä yöelämästä. No sitten tämä lifestyle-elämäntapa-matkustaja, niin hän lähtee mielellään tutkimattomille poluille. Ja se paikallinen kulttuuri ja elämäntapa on se, mitä hän etsii. Aidot, autenttiset elämykset. Mutta nämä menee myöskin vähän päällekkäin. Ihminen ei ole välttämättä ihan puhtaasti tämmöinen lifestyle-matkailija, elämäntapa-matkailija, eikä välttämättä se luontomatkailijakaan. Luontomatkailija hakee myöskin niitä autenttisia kokemuksia, mutta se pääpaino on täällä luonnossa ja täällä taas se pääpaino on kulttuurissa ja elämäntavassa. No sitten on puhdas kulttuurimatkailija ja se on segmentti, jossa taas ollaan nimenomaisesti kulttuurinähtävyyksistä, taiteesta, arkkitehtuurista, museoista ja tämän tyyppisistä nähtävyyksistä kiinnostuneita. Että jos täällä haetaan enemmän niitä elämäntapaa ja se voi olla esimerkiksi vaikka piirakkapaja tai se voi olla joku hyvin vahvasti siihen paikalliseen elämäntyyliin liitetty tuote, niin täällä se voi olla myöskin tämä käyntikohde, että täällä enemmän on se käyntikohde. No, Suomessa tehtiin ruokamatkailu-tutkimus, joka ilmestyi viime vuoden puolella. Ja nyt erona siihen, että mikä on tämmöinen ruokamatkailija ja miten se ruoka liittyy matkailuun, niin tämä foodie on aktiivinen, hienostuneita ruokailukokemuksia hakeva. Mutta hakee myöskin paikallista ruokakulttuuria, mutta hänelle se matkustamisen syy voi olla myöskin pelkästään se ruokailu. Ja jos hän tulee vaikka kaupunkilomalle, niin hän aivan ehdottomasti etsii ne parhaat ruokapaikat sieltä. Ja se painoarvo on tosi vahva. Mutta on myöskin niin, että ruoan rooli kaikessa matkailussa on muuttunut erittäin tärkeäksi. Ja minä, joka olen innokas pyörämatkailija ja seuraan aika laajasti erilaisia pyörämatkailututkimuksia, niin pyöräreittien valinnoissakin se ruoka on hyvin määräävä tekijä. Sitten meillä on erikseen ryhmämatkailijat, meillä voi olla tällaisia alaryhmiä. Meillä on inklusiivinen matkailu, LGBTQ-matkailijat, meillä on myöskin esteettömät matkailijat. Ja ne on tavallaan sellaisia linssejä, joiden läpi näitä asioita voidaan katsoa. Ja silloin, jos katsotaan esimerkiksi luonnon ihmeiden tarkkailijaa tai katsotaan vaikka tätä ulkoilmaseikkailijaa, niin siellä voi olla ryhmä, siellä voi olla esteettömiä palveluita haluava, tai siellä voi olla nuoriso, tai siellä voi olla perhe. Ja ne on ikään kuin ne silmälasit, joiden läpi tarkastellaan kaikkia näitä. Ja tämä tahtoo unohtua tosi usein. Ja kun me otetaan ne silmälasit sieltä, että jos me otetaan vaikka perheet ja me otetaan vaikka saksalaiset perheet, niin kun me lähdetään näitä kohderyhmiä määrittelemään, niin siellä nousee myöskin esille yksityiskohtaisempia asioita. Siellä nousee esille muun muassa loma-ajat, milloin matkustetaan. Siellä nousee esille myöskin kellonajat. Siellä nousee esille ohjelman pituudet, kestot, siellä nousee vaativuudet, joita joutuu tarkastelemaan. No sitten on tämä viihde ja hyvinvointi.
niin täällä on nämä kaupunkimatkailijat ja sitten täällä on nämä aurinkoa ja hiekkaa ja sitten täällä on nämä hyvinvoinnin metsästäjät. Ja täällä on nämä hyvinvointiretretet ja tämä aikaisemmin liittyi tosi vahvasti kylpylöihin ja sen tyyppisiin, mutta nämä hyvinvointiretreatit, hyvinvointi yleisesti myöskin luonnosta lähtien ja siitä paikalliskulttuurista lähtien. Ja sitten nyt tosi vahvasti nousee nämä hiljaisuuden ja muut vastaavat teemat esille. No, mä otin tässä vielä yhden pienen erittelyn näistä. Ja luontomatkailija, niin täällä on villiruoka, ruoan syöminen, luonnossa syöminen, mutta ovat vähemmän kiinnostuneita fine dining syömisestä. Sitten on tämä elämäntapamatkailijä, niin ruoka- ja juomafestivaalit, maatila, paikallisilla ruoantuottajilla vieraileminen tai sitten opastetut ruokakierrokset kiinnostaa keskimääräistä enemmän. Kulttuurimatkailijaa niin ei kiinnosta luonnossa syöminen tai tämä ruokafestivaalit, mutta hän voi taas etsiä niitä parempia ravintoloita ja muuta, mutta ei ole samalla tavalla kiinnostunut niistä ruokaelämyksistä kuin nämä kaksi edellistä. Ja sitten on taas tämä ulkoilmaseikkailu. Ja täällä tämän tyyppiset asiat kuin marjastus, maatilalla tai paikallisella ruoantuottajalla vierailu, villiruoka, luonnossa syöminen ja sitten nämä perinteiset suomet, kala ja riista, niin tämän tyyppiset kokeilut kiinnostaa. Eli hän on aika valmis kokeilemaan kaikkea. Ja täällä taas nämä luonnon ihmeiden tarkastelijat, nature lovers, niin se luonnossa syöminen itsessään on jo riittävä. Ja sen lisäksi, että teillä on näitä tarkempia kuvauksia, niin pitää aina muistaa ne silmälasit. Ja sitä ei oikeastaan voi riittävän paljon painottaakaan. Hyvin usein nyt kun nämä on julkaistu, nämä Visit Finlandin valitsemat kohderyhmät ja nämä segmentit ja niiden kuvaukset, jotka on myöskin eroteltu eri maittain, että miten ne näkyy esimerkiksi brittimarkkinoilla. Ja nämä pätee myöskin Suomessa ihan yhtä lailla. Tämän tyyppisiä profiileja on tullut muun muassa Metsähallituksen kävijätutkimuksissa jo pari vuosikymmentä sitten, kun aineisto on yhdistetty pitkältä aikajänteeltä, niin on löytynyt tämän tyyppisiä. Kaikista näistä kohderyhmistä voi löytää jotakin ja sitten ne silmälasitarkastelut tosissaan sinne ja sitten myöskin se teidän oma keräämä asiakasdata, mistä teidän omat asiakkaat tulee, minkälaisia he ovat persoonina, mitä he ostaa, mistä he tulee tyytyväiseksi, niin se kohderyhmämäärittely on aikaa vievää ja siihen kannattaa panostaa, koska nykyään kun tehdään tuotteistamista, niin sen täytyy olla selkeästi kohdennettu jollekin, jotta se oikea ostaja löytää sen oikeasta kanavasta. Nämä vaikuttaa tosi paljon myöskin niihin kanavavalintoihin, mitä te teette, missä kaikkialla te myytte ja minkä otsikon alla te myytte teidän tuotteita. Sukupolvien välillä on eroja. Ja jos kaikkia ryhmiä nykyään yhdistää tämä kulttuuri- ja paikallisuuden arvostaminen, vastuullisuus kokonaisuudessaan ja sitten sen palvelun sujuvuus ja turvallisuus. Ja turvallisuudella tarkoitetaan hyvin laajaa kattausta asioita. Siellä on turvallinen maksaminen, turvallisuus itse siellä kohteessa, turvalliset tilat, ja turvalliset palvelut. Eli on osattu myöskin kuvata ne palvelut niin, että siitä ymmärretään heti, että tämä soveltuu ja minä voin tulla ja täällä on turvallista. Tuosta seuraavalla kerralla enempää. Meillä on eri sukupolvia. Näitä sukupolvimäärittelyitä on kritisoitu ja nämä ei välttämättä ihan täysin pidä paikkaansa ja aina löytyy niitä yksilöllisiä eroja eri markkina-alueilta ja myöskin näiden, vaikka sanotaan nyt vaikka eri puolilta Suomeakin löytyy erilaisia
Z-sukupolvia. Mutta pääsääntöisesti voi sanoa näin, että Z-sukupolvi on aktiiviset ja visuaalisesti houkuttelevat elämykset. Ja tuosta puhutaan ensi kerralla vielä enemmän, että mitä se tarkoittaa, että se on visuaalisesti houkutteleva. He hyödyntävät aktiivisesti digipalveluja ja tekoälyä matkasuunnittelussa ja myöskin varausten teossa. Ja suosivat myöskin Airbnb-tyyppisiä majoituksia. Ja arvostavat kaikista eniten ainutlaatuisia someystävällisiä kokemuksia. Ja tässä on tosi paljon markkina-alueita vaihtelua. Sitten minulla on Y-sukupolvi 80-1996 suurin piirtein syntyneet. Ja täällä taas se painopiste on siinä hyvinvoinnissa ja elämyksissä ilman säätöä. Luonto, kulttuuri ja ruokamatkat hyvin laajasti. Ja myöskin kun katsoo tuota ikäluokkaa, niin myöskin ne perheystävälliset kohteet. Ja nämä kuluttavat eniten rahaa ja johtuu myöskin tuossa, että täällä ollaan jo perheellisiä. Toisaalta tämä Z-sukupolvi on sellainen, että saattaa ostaa matkan varrella jonkun todella kalvin ainutlaatuisen palvelun. He saattaa esimerkiksi yöpyä vaikkapa jossakin luksushotellissa ja sitten mennä johonkin halvempaan hotelliin. Tai he saattaa ostaa jonkun maksullisen oheis- ja ohjelmapalvelun, 2-3kin sellaista, josta he katsovat, että he saavat riittävästi lisäarvoa tälle matkalle ja sitten toimia omatoimisesti. Sitten mulla on Z-sukupolvi, joka arvostaa monipuolisuutta. Pitää olla aktiviteetteja, pitää olla mökkejä, pitää olla autokiertomatkoja ja pitää olla mahdollisuuksia syventyä kulttuuriin. Ja se monipuolinen tarjonta niin, että esimerkiksi mökkilomaan on sisällytetty mahdollisuutta tehdä erilaisia asioita tai on tuotu esille, että täällä voi tehdä todella paljon erilaisia asioita. Ja sitten nämä autokiertomatkat niin myöskin tällaisena matkapaketteina ja yli siitä oman maakunnan ja oman alueen toimialarajojen kanssa. Jos tekee matkapaketin yhteistyökumppaneittensa kanssa, jossa on vaikka 2-3 yötä jossakin, niin asiakkaan valintaa helpottaa se, että se kulkee vaikka läpi Suomea ja te olette löytäneet yhteistyökumppaneita ja pystytte esittämään tällaisen vaihtoehdon. Ja sitten on suuret ikäluokat, jotka taas painottaa turvallisuutta ja sellaisia perinteisiä lomia. Ja he suosii valmiita pakettimatkoja ja rauhallisia kohteita. Ja tällaiset resort-tyyppiset kohteet, joissa on kaikki tarjolla, on heille hyvin tyypillisiä valintoja. Mutta yhtä hyvin siellä voi olla myöskin X-sukupolvesta ja sitten vaikka Z-sukupolvesta mukana. Ja tässä viimeisessä ikäryhmässä esteettömyyden tarpeet nousevat vahvasti esille. Ja helpommat reitit, ei niinkään vaativat aktiviteetit. Ja se esteettömyys, niin siitä sanoisin, että siihen kannattaa panostaa. Väestö vanhenee ja meillä on tämmöinen niin sanottu silver economy. 26% suurin piirtein Euroopan väestöstä tarvitsee esteettömiä palveluita jollakin tavalla. Ja tämä ei tarkoita pelkästään rakenteellista esteettömyyttä, vaan tämä tarkoittaa sitä, että asia on kuvattu niin, että asiakas voi siitä päättää, että riittääkö hänen fyysinen kuntonsa tai liikkumiskyky siihen, että hän pystyy tulemaan ja toimimaan tässä ympäristössä. Tämä on itse asiassa hyvin paljon nippu pienempiä asioita kuin se, että ollaan toteutettu esteettömyysmääräysten, rakennemääräysten puitteissa esimerkiksi esteettömiä huoneita. Ja ne täytyy tuoda selkeästi esille ja liittää niihin sitten näitä ei niin vaativia aktiviteetteja. Joskus voi riittää 2-3 kilometriä lepposaa kaupunkikävelyä, jossa pysähdytään riittävän usein ja katsotaan monipuolisesti sitä kohdetta. Ja sopivasti pitää olla aikaa olla aktiivinen, pitää olla myöskin aikaa levähtää välillä ja sitten syödä sitä hyvää ruokaa. No sitten varmasti nousi jo esille noissa esimerkkeissäkin, niin tämä vahva trendi, niin nyt on tullut tällainen sana kuin hospitality, hiljaisuuden haku.
Ja aika monta trenditutkimusta nyt, tuossa on BBC:n trendit 2025, niin nämä hiljaisuushakuiset matkat on yksi tämän vuosikymmenen määrittävistä matkailutrendeistä. Hilton hotelliketjuilta ilmestyi kanssa tutkimus siihen, että miten Hilton panostaa tähän hiljaisuuden kokemukseen ja ylipäätänsä tähän trendiin, että miten he aikoo lunastaa tämän trendin potentiaalin. Ja pointtina on se, että matkailijat etsivät kohteita ja sitten myöskin kokemuksia, jotka auttavat hiljentymään siitä arjen hälennestä. Ja se rauhan etsiminen, ne pienet hiljaisuuden hetket, niin sen perusteella määritellään, minne matkustetaan, minne mennään, mitä tehdään ja miten levätään. Ja Suomellahan on siis oikeasti valtavat resurssit tästä, että meillä on tosi hiljaista verrattuna, meillä on hiljaista monessakin mielessä, niin metsissä, vesistöillä ja myöskin näissä pienissä kaupungeissa. Ja nythän oli lehdessä juttu, että Helsingin keskustassakin on aika hiljaista. Sitten meillä on tähän tarjota myöskin sauna ja suomalaiset niin kuin saunahyvinvointiperinteet. Saunassa rentoutuminen ja se ylipäätänsä kaikki nämä saunarituaalit, että korostetusti nostaa esille se ja tuoda myöskin visuaalisesti ilmi, että siellä voi jättää kaikesta irti. Laiturin nokassa voi istua tai siinä saunan terassilla ja katsoa vain maisemaa ja nauttia siitä, että lintujen viserys kuuluu ja laineet liplattaa. Ja tässä myöskin tämä meidän elämän rytmi on hyvin vahva kulttuurinen vahvuus. Ja nämä on asioita, joita kannattaa tuotekuvauksissa ja siellä oman yrityksen verkkosivuilla ja siinä kuvaamisessa, että mikä me olemme yrityksenä ja mistä se minun kilpailuetu syntyy, niin nostaa esille. Sitten meillä myöskin on se vahvuus, että meillä se luonto ei ole koskaan kaukana. Ja meillä on helppo lähteä hiljentymään. Meillä on helppo löytää ympäristöjä, jossa on sitä hiljaisuutta. Meillä on helppo löytää tuotteita ja palveluitakin, jossa on mahdollisuus olla hiljaisessa ympäristössä. Ja sitten niin kuin tuolla jo aikaisemmin sanoin, niin meillähän ei ole hätää tällaisesta sosiaalisesta paineesta, että pitäisi välttämättä puhua tai että lähdetään seurustelemaan pelkästään. Niin me voimme olla hiljaa ja me osaamme olla hiljaa. Ja tämä trendi on mennyt myöskin liikematkailuun. Ja meillä on liikematkailijoita pääkaupunkiseudullakin aina aika paljon, mutta nyt sitten näihin liikematkoihin sisältyy myöskin se, että niihin liitetään myöskin tällaisia lyhyitä hiljaisuusretriittejä. Ja kun miettii, että missä kaikkialla te toimitte ja mitä teillä on ympäristössä, niin teillä on mahdollisuus tarjota myöskin tämän tyyppisiä palveluita sellaisille yrityksille, jotka ei ole ehkä aikaisemmin huomannut kysyä niitä, jolloin esimerkiksi isoille, tai ei tarvitse välttämättä olla isojakaan, mutta yritys, jolla on kansainvälisiä asiakkaita, nyt en puhu matkailuyrityksestä, niin hänellekin voi tarjota pakettia, jossa voi tulla hiljettymään sinne teidän yritykseen. Ja yli puolet liikematkailijoista niin sanoo haluansa matkustaa pelkästään irrottaakseen perheestään tai kumppanistaan ja olla jossakin hiljaa ja palautua siitä arjesta. Ja 1/4 suurin piirtein hakeutua yksinoloa. Aikaisemmin lähdettiin liikematkatapaamisen jälkeen illalliselle ja seurusteltiin pitkään, mutta nyt haetaan sitä aktiivista palautumista ja omaa hyvinvointia ja sitä, että pistetään se päivä oikeasti pulkkaan ja sen jälkeen minulla on jotakin muuta. No tästä hyvinvoinnista vielä, niin jos hiljaisuus, niin sitten tämä hyvinvointi, niin tämän merkitys kasvaa tosi paljon. Ja tämä melusaaste on iso terveyshaitta Länsi-Euroopassa. Samalla tavalla kuin se valosaaste on
todella iso haaste ja terveyshaitta, niin melusaaste on toinen sellainen, joka nousee vahvasti esille. Ja tämä melisaaste, kun me ollaan kaupunkiympäristössä tai me ollaan urbaanissa ympäristössä, jossa tapahtuu koko ajan, niin ihmisellähän on semmoinen tiedostamaton tarkkaavaisuuden tila. Me tulkitsemme kaikkia ääniä, jarrujen kirskuntaa, liikennevaloja, junaraiteita, kaikkea mitä tulee sieltä ympäristöstä, niin me tulkitsemme niitä ääniä ja me tarkkaillaan niitä ilman, että me itse edes tiedostetaan. Ja jotta sä pääset siitä melusaasteesta irti, niin siitä hiljaisuudesta tai melusaasteesta on tehty jo useampia konsepteja, jossa nimenomaisesti nostetaan se, että täällä ei ole melua, täällä ollaan teknologiavapaita, täällä ei aukasta telkkaria, täällä on digitaalinen detox. Ja mä itse asiassa, katsotaanpas nyt, jos tämä verkkosivu nousee, anteeksi jos mä saan tämän jaettua tämän hetkinen. Näin, ja sitten minä jaan uudestaan tuon sivun. Tuliko näkyviin? Eli nyt pitäisi olla näkyvissä verkkosivu. Juu, näkyy. Joo. Ja sitten minäpäs vedän vielä tuon pois tuosta tuon. Ja sitten otetaan tämä. Eli ensimmäisenä meillä on Maja. Ja tämä on suomalainen konsepti. Ja tässä on sekä tuo puhdas energia, sitten siellä on tämä sadevesun keruu ja sitten siellä on tämä venenkierto. Mutta pointtina on, että näitä off-grid, pois verkosta retriittejä ja mökkejä, niin toteutetaan alueella, jossa sinä voit irtautua kokonaan verkosta irti. Ja sä voit nauttia niistä luonnon äänistä. Tämä on konsepti, jossa myöskin siis sulla on näitä mökkejä, mutta tässä on myöskin toteutettu nytten jo tämä oma alue täällä Helsingin saaristossa, jossa on näitä. Ja näitä on tietääkseni jo muuallakin. No sitten on Havila Voyages. Eli tämä Havila nimenomaisesti myy tällä Leave the Noise, jätä meteli taaksesi. Ja tämä on Norjan rannikolla oleva konsepti. Ja mitä nämä tekee, niin näillä on desibelimittaus tällainen täällä verkkosivuilla. Ja se, mitä minä haluan nostaa tästä esille, on se, että se tuodaan hyvin konkreettisesti ja vahvasti esille, että mitä tällä asialla tarkoitetaan. Se tulee todella selkeäksi. Ja tässä on norjalaisia kohteita. Keirangerissa on desibelejä tällä hetkellä 0, voi olla totta. Lofoteilla on 61 keskimääräiset desibelit, mutta sitten kun mennään Times Squarelle, New Yorkin tai Santa Monicaan, niin johan alkaa desibelit nousta. Ja täällä on myöskin torstain ja perjantain ennusteet. Ja käytetään tätä selkeästi hyväksi. Sitten täällä on tämä digitaalinen detoxin ja tämä Unplugged ei ole tosiaan ainoa. Täällä on useampia eri lokaatioita, joista he ovat valinneet kohteita, joissa sinä voit irrota verkosta täydellisesti. Sama kuin tuossa Majassa, irrotaan verkosta tai täydellisesti. Ja tämä Digital Detox, niin jos te haette tällaisia matkailukokemuksia, niin esimerkiksi Sloveniasta löytyy sellainen kuin Sunrose 7, joka on nostanut tämän tosi selkeästi esille kanssa. Ja pointti on, että siis digitaalinen paasto,
sama kuin tuolla Majamajassa. Ollaan luonnon keskellä, mutta sitten meillä on myöskin se digitaalinen paasto. Täällä pistetään puhelimet boksiin. Sitten saa tämmöisen kertakäyttökameran ja sitten on kirjoja ja pelejä. Ja nämä on luonnon keskus keskellä. Näissä on hienot ikkunat ja näitähän alkaa olla Suomessakin, mutta tämä digitaalinen detox trendinä ja tällaisena, että se nostettaisiin vahvasti esille, niin se on meillä vielä pikkasen hukassa, että me ei ole löydetty sitä myyntivalttina. En tiedä, onko teillä kokemuksia, että löytyykö Suomesta oikeasti tällaisia, jotka nostaa sen hiljaisuuden tosi vahvasti ja tekee ihan oikeasti jo sen valinnan, että me olemme tällainen kohde. Hyppäsittekö perässä takaisin tänne esitykseen? Ei ole esitystä. Okei. Joo, otetaan uudeksi jako. Nyt on. Yes. Joo, nyt on. Ja esitystilaan vielä. Pakko mainita, että tämä meidän suomalainen saunakulttuuri olisi hyvä tämmöinen alue tälle detoksille. Ja mä itse kuulun Suomen saunaseuraan, niin musta se on ihana, että siellä on totaalinen puhelinkielto, että sinne ei mennä edes puhelin kädessä sisään. Ja se on vaikeaa ihmisille, mutta se on erittäin vapauttavaa näinkin pienessä asiassa. Kyllä. Ja minä olen vahvasti sitä mieltä, että näitä trendejä, niin me löydettäisiin tosi paljon uutta tarjottavaa ja uutta matkailijaa meille Suomeen. Ja tästä hyvinvoinnista, niin tämä aitous ja sitten tämmöinen slow travel, tämähän on ollut pitkä trendi, tämä slow travel, hidas matkailu, joka voi tarkoittaa monta eri asiaa. Ja ehkä se hitaammat matkailumuodot, junamatkailu tai tämmöinen pyörällä liikkuminenkin liittyy oikeastaan tähän hitaaseen matkailuun, että siirrytään hitaasti paikasta toiseen. Mutta nyt sitten tämä kiireettömyys, rentoutuminen ja palautuminen on noussut siellä tosi vahvasti esille. Ja se oma hyvinvointi on siellä keskiössä, mutta sitten yhtä hyvin myöskin se matkaseura, jonka kanssa sinä oot, niin se on myöskin siellä keskiössä. Siellä haetaan sitä aitoutta, siellä haetaan sitä paikallisuutta, siellä haetaan kontaktia ja yhteiseloa paikallisten ihmisten kanssa. Ja nämä pienemmät kohteet nousee siellä todella vahvasti. Pyörämatkailussa on ollut jo niin kauan, kun minä olen sitä harrastanut, niin pointtina se, että siellä pääsee matkakohteiden ulkopuolelle, jonne ei muuten tulisi mentyäkään. Ja sellaisiin ei-tavanomaisiin matkakohteisiin, että pyörämatkailija lähtee yleensä kiertämään maaseutua. Nyt se on hajonnut toki moneen erilaiseen muotoon ja siellä on noussut myöskin muut asiat. Mutta se alkuperäinen juttu ja se esimerkiksi, mitä pyörämatkailu voisi olla Uudellamaalla, niin liittyy kyllä tähän pienempien kohteiden ja tällaiseen hitaaseen matkailuun. Mutta se oma hyvinvointi kaikissa matkailumuodoissa keskiössä. Ja sitten itse asiassa myöskin se, että kuka minä olen ihmisenä ja minkälaisia merkityksiä minulle syntyy tästä matkailusta. Ja aikaisemmin puhuttiin tosi paljon muutosmatkailusta. Jos muutosmatkailu on mitä, niin sitten semmoinen merkitys niin on miten. Ja se merkitys taas liittyy tosi paljon uudistavaan matkailuun ja niihin käytäntöihin ja toimintatapoihin, mitä siellä on. Ja sieltä voi löytyä se merkitys omalle elämälle, sieltä voi löytyä sitä tahtoa jatkaa oman näköistään elämää tai sitten palata vaikka takaisin siihen elämään, mitä muutenkin elää. Mutta sitten tämä hiljaisuus ja digital detox, niin tämä voi myöskin tarkoittaa sitä, että tosissaan pistetään kännykät ja kaikki nämä samallahan siinä lähtee somen kanavat, mutta kaikki digitaaliset härpäkkeet
jopa myöskin älykellot. Ja sitten vaikka jos sinulla on joku älysormus, niin nekin voidaan pistää kaikki boksiin. Ja opetellaan olemaan irti siitä teknologiasta ja opetellaan olemaan irti siitä kännykästä. Opetellaan olemaan irti kaikista digitaalista härpäkkeistä. Ei katsota telkkaria, katsotaan maisemaa, katsotaan puutarhaa, katsotaan muita ihmisiä, katsotaan sitä yhteisöä. Ja saadaan sitä kautta niitä hyvinvointivaikutuksia monella tavalla. Ja se läpäisee sekä majoitukset ja se läpäisee sekä ohjelmapalvelut, että majoitus itsessään voi jo konseptoida itsensä tämän hyvinvoinnin, digitaalisen detoksin tai hiljaisuuden, vaikkapa niiden kombinaation ympärille. Ja jos lähdetään konseptoimaan, niin se tarkoittaa myöskin sitä, että se tuodaan siellä verkkosivuilla tosi selkeästi esille. Ei yritetä tarjota kaikkea, vaan tarjotaan sille jollekin sitä parasta mahdollista. Ja nykyaikana, kun kaikki erityy jonnekin kanaviin ja kuluttajat hakee eri hakusanoilla ja hakee myöskin tekoälyllä niitä, niin se on tosi tärkeää, että se on sanotettu sinne omalla verkkosivulle sillä tavalla, että se tekoäly löytää sen ja asiakkaat löytää sen ja se on myöskin ostettavina palveluna. Sitten on nämä uniretriitit ja tuossa on paha sana tuo tavoitteellista unen ja nukkumisen parantamista, mutta olette varmaan perillä siitä, että kuinka paljon ihmisillä on unihäiriöitä näinä aikoina ja se hyvän unen ja laadukkaan unen, että siihen päästäisiin, niin se joskus tarkoittaa sitä, että tarvitsee tehdä töitä. Ja silloin tällaisia hyvän unen retriittejä, niin ne liittyy tähän hiljaisuuteen ja liittyy tähän hyvinvoinnin kokemukseen, liittyy siihen pimeään taivaaseen, jonka puitteissa sielläkin voitaisiin järjestää tällaisia, hyödyntää se pimeys siihen, että mennään luontaiseen elämänrytmiin ja kaamosajat niin luonnostaan jo tarkoittaa sitä, että me nukumme enemmän. Näin. Mutta tavoitteellista unen ja nukkumisen parantamisia, erilaisia harjoitteita, jotka voi liittyä siihen nukkumiseen, mutta ne voi liittyä siihen, että se päiväohjelma on rento, mutta minulla voi olla jotakin harjoitteita, jotka voivat liittyä mindfulnessiin tai ne voi liittyä vaikka siihen yrttien keräilyyn tai vaikka marjan poimintaan, jotka sitten edistää sitä hyvän unen. Mutta jos se on hyvän unen retriitti, niin silloin se asia nostetaan esille sitä kautta, että tällä tavalla hidastamalla elämää ja tekemällä tällaisia rentouttavia tekoja, niin me myöskin parannetaan sitä unta ja me nukutaan paremmin. Mutta siihen vaikuttaa sitten myöskin se, että mitä siellä yrityksessä on sisällä. Minkälaisia tekstiilejä siellä on ja miten tuon esille se, että minkälaiset sängyt meillä on ja miten se vaikuttaa. Niin kuluttaja on myöskin vaativa, että jos tehdään tämän tyyppinen kokemus, niin se tarkoittaa sitä, että jos se on oikeasti laadukas, niin se on ajateltu hyvin monipuolisesti. Se on siellä matkailuyrityksessä ajateltu siitä, että minkälaiset sängyt, minkälaiset tekstiilit, minkälainen äänimaisema, minkälaisia tunnekokemuksia ja aistikokemuksia se majoituskohteen äänimaisema, vai onko siellä ollenkaan äänimaisemaa. Mitkä äänimaisemat tuottaa hyvinvointivaikutuksia, minkälaisia ohjelmapalveluita siihen liittyy. Liittyykö siihen vaikka esimerkiksi tämmöinen hiljainen kävellys tai liittyykö siihen vaikka marjan poimintaa ja sitten vaikka sen päälle vaikka piirakkatyöpaja. Piirakkatyöpajoja on niin paljon että, ja korvapuustityöpajoja, että nyt rieskatyöpajoja ja muita leipomistyöpajoja kehiin. Paikallisista raaka-aineista yhteistyössä paikallisten tuottajien kanssa. No ruoan merkityksestä otin vielä, eli tämä on nyt siitä uudesta ruokamatkailu-tutkimuksesta. Ja tosi iso tutkimus, jossa on paljon aineistoa. Ja nyt täällä on Ranska, Saksa, Espanja
Japani ja USA on nämä markkina-alueet, joista on kerätty tätä dataa. Ja sieltä suurista kaupungista, joista yleisesti ottaen matkustetaan kaikista herkemmin Suomeen. Ja tämä oli tosi tarpeellinen tutkimus, koska se toi ruoan roolia monella eri tavalla auki. Ja ihan yksityiskohtana täällä, kun tässä näette, että minkälaisia ruokatuotteita on, niin täällä on marjastus ja sienestys metsässä. Hyvin matala kiinnostavuus, mutta aikanaan käytiin Visit Finlandissa läpi tätä tämän tutkimuksen tekijän kanssa, niin me mietimme, että marjastus ja sienestys on hyvin suomalainen harrastus tai pohjoismainen harrastus. Ja se ei välttämättä ainakaan suurkaupunkien asukkaille aukene, että mitä se tarkoittaa, mitä se sisältää. Ja silloin joku marjastusretki otsikkona voi olla tosi huono, mutta se, että sä tutustut suomalaiseen luonnossa liikkumiskulttuuriin tai siten, että miten luonnossa ollaan, niin on eri asia. Että se pitäisi tuoda jollakin toisella tavalla, koska itsenäisenä tuotteena se ei välttämättä puhuttele ketään. Ja se jäi tosi pohjalle täällä. Ja samoin sitten kalastaminen suomalaisen ruoan ruotsalaittokursseille. Suomalaista ruokaa ei tunneta. Mutta sitten esimerkiksi kalastamisesta, niin pohjoisessa tehtiin tuote kalastajan matkassa. Ja siinä paikalliset kalastajat ottaa tietyn määrän matkailuyritysten asiakkaita. Se on siis oheis- ja ohjelmapalvelutuote. Ja kaikki isot matkailuyritykset tuolla pohjoisemmassa Lapissa myy tätä tuotetta ja löytyy myöskin TripAdvisorista, että lähdet paikallisen kalastajan kanssa. Ja voidaan mennä talvella ja voidaan mennä myöskin kesäaikaan ja siellä on erilaisia kalastamistapoja, mutta siitä tuli hitti. Se ei ole kalastusretki, vaan se on paikallisen kalastajan kanssa retki. Niin siinä tutustutaan myöskin siihen kulttuuriin ja silloin tämän tyyppiset asiat tarkoittaa sitä, että sitä pitää oikeasti avata, että mitä se tarkoittaa. Ja jos on ruoanlaittokurssi, niin Karjalan piirakkakurssejahan myydään tai työpajoja tosi paljon, mutta siellä on paljon muitakin mahdollisuuksia. Siinä pitää oikeasti avata se perinne. Mutta sitten mitkä nousivat siellä keskiarvoa enemmän, niin globaalisti kiinnostavimmat löytyy tästä. Ja siellä on luonnossa syöminen, katuruoka, perinteisen suomalaisen kalan tai riistan kokeminen, tyypilliseen suomalaiseen ruokakulttuuriin tutustuminen. Ja kun täällä on tyypillinen suomalainen ruokakulttuuri, mutta sitten jos ne sanotetaan tänne tasolle, niin ne ei kiinnostakaan yhtä paljon. Paikallisen erikoisuuksien syöminen siellä aamiaisella, paikallisten suomalaisten ruokien maistaminen ja sitten on nämä paikalliset markkinat ja kauppahallit. Ja nämä markkinat, kauppahallit ja paikallisten ruokien maistaminen, niin ne oli ne kaksi kärjessä olevaa. Ei ne pitkälle jääneet nämä paikallisten erikoisuuksien maistaminen täällä, eikä myöskään tämä suomalainen ruokakulttuuri, mutta ehdottomasti tuolla kärjessä. Mutta myöskin niin, että täällä meillä on työtä tehtävänä, jotta me saadaan ne näiden otsikoiden alle. Ja tämä markkinat, kauppahallit, suomalaiset ruuat, markkinat ja kauppahallit, niin oli 3 maassa selkeä ykkönen. Eli siellä on Saksa, siellä on Espanja ja siellä on USA. Japanissa jäi 5. Ja sitten nämä suomalaiset ruuat, niin Ranska, Japani on siellä 1 ja sitten täällä tuli näitä 2 kappaletta ja sitten 1 kolmonen. Ja tässä täytyy oikeasti muistaa se, että kaikkia näitä voi tuotteistaa itsenäisiksi retkiksi ja itsenäisiksi palveluiksi. Ja nämä on ihan puhtaasti myöskin sinne uudistavan matkailun menevä, kunhan se on paikallista ja kunhan se tehdään yhteistyössä paikallisten kanssa. Mutta sitten, että meillä on oikeasti työtä täällä pohjassa, että pohjalla olevissa, että me saadaan esille ne, että miten ne pitää tuotteistaa ja markkinoida, jotta niistä syntyy hittituotteita. Mutta
helposti saavutettavat, autenttiset ja arkiset suomalaiset elämykset, jossa korostuvat paikallisuus, perinteet ja luonnonläheisyys. Niin tuossa löytyy myöskin ne avainsanat. No sitten ydintuotteista, niin minä ajattelisin, että tuossa on tullut jo toivoakseni nyt teille jo paljon ajatuksia siitä, että mikä on ydintuote ja mitä voi olla ne lisätuotteet. Ja se tuote koostuu tällä hetkellä erilaisista sisällöistä. Me puhutaan tosi paljon tuotekortista ja tuotekorttihan on se, mihin se tuote määritellään. Siinä on ne raamit, että millä tavalla tuote esitellään. Mutta sitten sisältö on laajempi käsite ja se kattaa kaikkea muutakin, että mitä kaikkea se tuote sisältää. Siellä voi olla erilaisia resursseja, siellä voi olla erilaisia sisältöjä. Ja hyvin vahvasti on tämmöinen komponenttipainotteinen ajattelu. Eli tämä voi olla, toiset sanoo moduuli, jotkut sanoo komponentti, jotkut sanoo osa-alue, jotkut sanoo vain erilaiset sisällöt. Ja hyvin paljon yhdessäkin tuotteessa, yhdessä retkessä tai yhdessä palvelussa, niin nousee asiat liiku lempeästi, move, hengitä, ravitse, nuris, aisti paikan henki. Ja samat asiat, jos me mennään taaksepäin ihan sinne portugalilaiseen esimerkkiin, niin samat asiat nousti siellä esille. Siellä oli tämä liiku lempeästi, siellä oli hengittämisen tilalla oli se hyvinvointi, wellness, eli se kylpylä, mutta sitten siellä oli myöskin se sauna. Yhtä hyvin meillä voisi olla tässä sauna. Ja sitten oli ravitse ja sitten niillä oli se ympäröivä luonto. Eli yhdessä tuotteessa voisi olla tällaisia erilaisia osa-alueita, jonka perusteella ne kuvataan. Mutta sitten on myöskin sellaisia erilaisia resursseja. Tuo on tavallaan se, että mitä siellä tuotteessa voi olla sisällä ja mitä siellä yrityksessä voi olla sisällä, että miten se koetaan. Yrityskin on tuote, se on palvelu, joka on tarkoitettu ostettavaksi. Ja tuote taas itsessään on se, että miten se paketoidaan ja myydään. Mutta sitten nämä erilaiset sisällöt voi tarkoittaa myöskin sellaista, että mulla on kamarimusiikkia ja vaikka karhuja. 2 tosi yllättävää yhdistelmää. Mulla voi olla karhun tarkkailua, mutta mä voin yhdistää siihen jonkun muun osa-alueen. Ja huomatkaa, näissä ei pitäisi mennä siihen harhaan, että lisätään määrättömästi, että tähän voi yhdistää tällaista ja tällaista, vaan yksi tuote ja erilaiset sisällöt. Se on aina yksi tuote. Mulla voi olla yöttömän yön elokuvia, mulla voi yhtä hyvin olla yöttömän yön pyöräretkiä tai mulla voi olla yöttömän yön kävelyä. Mulle tuli kerran yksi asiakas Oulussa sanomaan, että hän oli yhdessä tällaisessa tuotteistamiskoulutuksessa vuosi sitten ja hän sai siellä idean, niin hän toteuttaa runon lausuntaa suolla. Ja hän on kohdentanut sen esimerkiksi mielenterveyspalveluita ja sitten nykyään myöskin varmaankin tällaisia hidastavia palveluita. Ja siinä on pointti, että siinä on ensin verkkotapaaminen, jonka perusteella ohjataan, että jokainen valitsee oman runon, jonka haluaisi lausua ja jolla on joku merkitys. Ja sitten itse se ohjelma koostuu siitä, että niiden runojen kanssa mennään aamuhämärissä tai tiettynä hetkenä suolle ja istutaan sinne suolle mättäille ja sitten jokainen saa vuorollaan lausua sen oman runonsa. Ja tämä on kuulemma palvelu, joka menee tunteisiin kovasti, että kun siellä yhdistetään se suo, siellä yhdistetään se ajankohta, milloin siellä suolla ollaan ja sitten siellä yhdistetään se runon lausunta. Ja ihmiset kerkee virittäytyä siihen tilaan, kun he lähtee sen ohjeistuksen perusteella jo valitsemaan sitä runoa, niin he joutuu tekemään siinä töitä ja miettimään sitä, että mitä hän haluaa kertoa sen runon kautta. Mulla on asiakas Varsinais-Suomessa,
jolla on esimerkiksi tanssia ja melontaa. Ja nykytanssia voi olla metsässä. Yhtä hyvin siellä metsässä voi olla puunhalausta, mutta että ne retket toteutetaan jollakin eri tavalla. Mulla voi olla kuvataidetta saaristossa tai mulla voi olla sitten vapaaehtoistyötä siellä osana matkailupaketteja. Taivaan ilmiöt on kaikki tuotteistettavia. Ja me voidaan tehdä tosissaan patikkaretkiä keskiyöllä ja kollegafirma teki markkinatutkimuksen golfmatkailusta, niin siellä nousi esille, että tietyllä markkina-alueella niin haluttaisiin keskiyön auringon aikaan golfata, että pitäisi olla erikseen keskiyön auringon golfpaketit. Mutta yhtä hyvin meillä voi olla tähtien tarkkailu, että meillä voi olla myöskin pimeässä kävelyä tai meillä voi olla hidasta. Ja pointti on se, että sinulla on se oma ydintuote. Oli se nyt sitten ohjelmapalvelu tai oli se sitten se majoituspaketti, mutta sinä yhdistät sinne erilaisia asioita, josta syntyy sinulle se kokonaisuus. Sitten sulla voi olla näitä vastuullisuustekoja, siellä voi olla erilaisia kulissien takaa se kurkistamisia ja osallistumia. Linkkasin tahan tuosta on Haltia Lake Lodge. Tai sitten voi olla tämä osallistava elämyksellisyys. Ja just kaikki tällaiset piirakkapajat tai vaikkapa neulomiset tai vaikkapa patalappujen tekeminen niin yhteisesti. Tai vaikka, että antaa asiakkaille mahdollisuuden siellä omassa tilassaan tehdä niitä patalappuja. Tai järjestää, niin mitä me Kuopiossa tehtiin, niin meillä oli tämmöinen taiteellinen villasukkajuoksu. Eli on villasukat, joita on 4 eri mittaa. Mulla on lyhyet villasukat, mulla on pikkasen pidemmät, sitten mulla on ne 3 ja sitten mulla on vielä 4, jotka on sinne polveen asti. Ja näistä villasukista tämä taiteilija on tehnyt ne itse ensin. Ja jokainen valitsee omansa ja niistä muodostuu jo taideteos, joka on siis tämän asiakkaan jaloissa. Ja sitten sen jälkeen lähdetään villasukka polkujuoksulle. Ja hän tarjoaa villasukat ja sitten siellä on tämän polkujuoksun vetäjä. Ja tätä voi toteuttaa vuoden ympäri. Mutta siinäkin on pointti se, että siinä yhdistetään 2 asiaa. Sulla on se villasukat ja se taide ja sitten sulla on se polkujuoksuretki. Ja tällaistähän voi myydä, sitä voi myyä vaikka kokouspakettien oheen tai sitä voi pistää itsenäisesti myyntiin kenelle tahansa tai siitä voi järjestää tapahtumia. Ja sitten on myöskin sellaisia, että jos oikeasti matkailija tekee ja hänellä on mahdollisuus tehdä, että se on järjestetty joko niin, että sitä voi itsenäisesti ohjeistuksen takia. Ja minulla oli yksi keissi, jossa yritys mietti, että hän voisi itse asiassa, että kun hänellä on paljon monessa paikassa on yksinäisiä senioreita ja siellä on paljon taitoja, erilaisia kädentaitoja tällä vanhenevalla väestöllä, niin hän voisi järjestää pientä tällaista ohjelmapalvelutoimintaa, jossa hän saisi esimerkiksi vaikka toteutettua tällaisia neulontapajoja, jossa siis voi tulla neulomaan, että siellä on tiettynä aikana joku, joka opettaa sinulle ja voit neuloa vaikka sen patalepun tai tehdä vaikka lumiokolle kaulaliinan. Tällainenkin asia on tullut vastaan, jossa lumiokolle oikeasti tehtiin asiakkaan toimesta kaulaliinoja. Sitten rakennettiin lumiukkoja talvella ja sitten joka ikinen sai sen kaulaliinan. Sitten se tarkoittaa myöskin sitä, että sulla voi olla uusia yhteistyökumppaneita. Ja sen tuotteistamisen voi heittää kokonaan joidenkin toisten tehtäväksi. Ja miksi esimerkiksi nuoret eivät voisi suunnitella itse itselleen tai omalle ikäluokalleen tuotteita? Ja on paljon erilaisia yhdistyksiä, vaikkapa 4H, tai niitä oman paikkakunnan nuorisoseuria tai nuorisotoimia, tai josta voi tavoittaa nuoria lukiolaisia tai vaikka vähän vanhempia. Mutta antaa heidän miettiä, että mikä se voisi olla se tuote.
Ja Japanissa esimerkiksi tällaisessa Niseko-nimisessä talviurheilukeskuksessa, niin nuoriso on suunnitellut pyöräreittejä ja pyöräretkiä, jotka on sitten otettu myyntiin. Mutta se on tehty puhtaasti heidän näkökulmastaan. Ja jos miettii, että heillähän on se kohderyhmän tuntemus, niin miksi ei antaisi heille sitä mahdollisuutta tehdä itse itselleen sopivia palveluita. Ja siihen voi myöskin yhdistää sitä, että he myöskin markkinoivat, heidän kädenjälkensä näkyy siinä. Ja voipi olla, että he ovat taitavia markkinointia ja sosiaalisen median käyttäjiä, jossa se voisi lähteä myöskin eteenpäin. No sitten on kyläyhteisöt, erilaiset yhdistykset tosissaan. Ja kylistä voi löytyä todella paljon sellaista pienimuotoista tekemistä. Ja kyläyhdistykset voivat olla ihan todella hyviä tässä. Monet on huomanneet siellä arjessaan, että on paljon sellaisia asioita. Sanotaan nyt vaikkapa, että tehtäisiin vaikka pisteaitaa tai vaikkapa tehtäisiin vastoja, niin jostakin kyläyhteisöstä tai yhdistyksestä voi löytyä tällainen henkilö, joka osaa vielä sen asian. Sehän ei ole itsestään selvä. Mä sanon omasta kulttuuritaustastani johtuen vasta, mutta voi olla myöskin vihta. Niin korjaanpahan nyt, että sanon myöskin sen vihnan, että tiedätte, mistä on kysymys. Niin pajupillien tekeminen ja muut tällaiset vastaavat voi löytyä kyläyhteisön ja paikallisten asukkaiden kautta. Mutta sitten on myöskin nämä paikalliset elinkeinot, ja siellä tosi vahvasti nousee esille tällaiset mikroyritykset, jotka ovat lähteneet esimerkiksi jotakin paikallista elintarviketta tuottamaan. Ja heidän kanssaan se yhteistyö niin voi rikastaa sitä, että mitä matkailijat saavat sieltä matkamuistoksi ja sitten aueta myöskin heille näitä uusia bisneksen tekomatkailijoita. Ja alkutyöttäjät myöskin, että jos pystyy saamaan vaikka maanviljelijöiden tai metsänomistajien, maanomistajien kanssa yhteistyötä ja vaikkapa kertomaan siitä suomalaisesta maanomistajuudesta tai vaikka metsänhoidosta, niin sekin on myöskin hyvä tuote. Se avaa sitä, että minkälainen historia ja side meillä on maankäyttöön, metsänhoitoon. Ja sitten kaikki kulttuuritoimijat, käsityötäiset taiteilijat. Voitteko te tuoda yritykseen sisälle paikallista taidetta? Voitteko te nostaa vaikka majoituskohteen seinälle vaikka myytäväksi? Tai sitten, että siellä on joku pieniä matkamuistoja, että on nimenomaisesti näillä. Tai voitteko järjestää heidän kanssaan yhteistyössä erilaisia työpajoja. Ja voiko esimerkiksi vaikka kaupunkikierrokseen sisältyä joku paikallisen taiteilijan kanssa tehtävä osa siitä tuotteesta. Mulla on kaupunkikierros ja mulla voi olla siinä vaikkapa joku keramiikkatyöpaja. Mulla voi olla tutustuminen siihen yritykseen ja sitten mulla voi olla lisäpalveluna. Mutta tarkoitus on se, että te rohkeasti kokeilisitte ja yhdistäisitte näitä, miettisitte sitä tuotetta monesta eri näkökulmasta ja hakisitte niitä kumppanuuksista sellaisista paikoista ja sellaisten yhteisöjen, ihmisten, asukkaiden, yhdistysten tai kenet tahansa kanssa, jossa te tuotte uutta ajattelua ja ehkä myöskin tavoitatte heidän kauttaan myöskin paremmin ne asiakkaat. Ja tällä tavalla meille muodostuu autenttisia kokemuksia. Ja mitä se matkailija siitä saa, niin hän saa niitä merkityksellisyyden kokemuksia. Hän saa niitä aitoja, autenttisia elämyksiä. Ja nyt minulla on teille vielä kotitehtävä ja toivoisin, että tekisitte tämän siihen seuraavaan kertaan mennessä. Ja, kotitehtävä olisi sellainen, että miettisitte yhden uuden yhteistyökumppanin, jonka kanssa te voisitte tuotteistaa yhteisen tuotteen ja joko uuden tuotteen tai parantaa tai laajentaa jo olemassa olevaa tuotetta. Ja se idea kannattaa luonnostella paperille. Minä kannatan aina tätä paperille tekemistä, mutta voittekin tehdä
tehdä myöskin digitaalisesti, jos haluaa. Tuotteen alustava nimi ja ranskalaisilla viivoilla, mitä se sisältäisi, kenelle se on tarkoitettu ja mikä sen kesto on. Kesto rajaa aika paljon sitä, että mikä se tuote on. Ja ranskalaisilla viivoilla noista sisällöistä, niin sisällöllä tarkoitan myöskin sitä, että siellä voi olla sitä detoxia, siellä voi olla sitä taideelämystä, siellä voi olla sitä tanssia, siellä voi olla joku merkityksellinen kokemus tai siellä voi olla sitä autenttisuutta. Mutta jos te kirjoitatte sanan esimerkiksi autenttisuus tai te kirjoitatte, että siellä on digitaalinen detox, niin miettikää aavistus pidemmälle, että mitä se käytännössä tarkoittaa. Ja tehkää se valmiiksi, niin seuraavalla kerralla me lähdetään viemään tuota tuotteistamista eteenpäin, niin pääsette näppärästi siitä vauhtiin. Ja nyt, niin kuin on tuossa jo tämän koulutuksen aikana käyty läpi, niin se tuote voi olla paketti, jossa on yöpyminen ja siinä voi olla ohjelmaa 2 tai useammalle päivälle. Tai siinä yhdellä päivällä on ohjelmaa ja sitten siihen sisältyy se yöpyminen. Eli ei välttämättä 2 päivälle, mutta 1 yö ja sitten ohjelmaa. Ja silloin teillä on yhteistyökumppanina, siinä täytyy olla se oheis- ja ohjelmapalvelu ja sitten siinä täytyy olla se majoitus, mutta sitten siinä täytyy olla myöskin se idea kuvattuna, että mitä se tarkoittaa. Se voi olla oheis- ja ohjelmapalvelu, se voi olla metsäretki, se voi olla siihen yhdistettynä jotakin, se voi olla kaupunkikierros, se voi olla marjanpoiminta, se voi olla kulttuurijuttu tai mitä tahansa. Mitä teillä on sellaista tarjota, missä te olette parhaimmillanne ja mihin te pyritte yhdistämään uusia yhteistyökumppaneita. Se voi olla myöskin tapahtuma. Me käytiin tuolla alussa läpi noita, oli se Lupini Battle, eli tämä lupinitaistelu, ja joka oli tapahtumana hyvin laaja, eli sitä oli viikon ajan erilaisia tapahtumia. Mutta käykää tutustumassa tarkemmin siihen, että mitä kaikkea siellä on sisällä ja mitä siellä yritystenkin sivuilla on, että mitä siellä oikeasti tehtiin. Ja siellä on esimerkiksi se Hawk Hillin toteuttama lupini-retriitti, niin mitä kaikkea siellä on. Mutta siellähän voi olla hyvin monimuotoista, että jos siellä on sitä lupinien kitkentää, mutta siellä voi olla, en tiedä saako lupineista kasvivärejä, mutta voi olla, että saa. Ja sitten siellä voi olla vaikka lupinipellossa tyyliin joogaa tai jotakin muuta. Tai sitten siellä voi olla taidetyöpaja, joka keskittyy lupineen, jos se tapahtuma on nyt lupinien ympärillä. Mutta käykää tutustumassa niihin. Ja voitte katsoa niitä muitakin esimerkkejä ja videoita läpi, että mitä siellä on tehty ja millä tavalla. Ja tosissaan niissähän on kaikissa nyt niitä kumppaneita. Siellä oli niitä oheis- ja ohjelmapalveluita, eli siellä oli se Lakeland GT esimerkiksi, jossa oli Metsähallitus ja sitten siellä oli se Nestorirannan majoitus yhteistyökumppanina. Sitten siellä oli oheis- ja ohjelmapalveluna möitte se soitten ennallistaminen. Ja sitten yksittäisenä tämmöisenä pitkäkestoisempana juttuna, joka menee tähän kategoriaan jotakin muuta, niin oli se haahkojen suojelu. Eli se pesimärauhan suojelu. Se ei ollut oikeastaan tuote, vaan se oli Bengtsarin tapa tehdä töitä. Eli samalla tavalla, että jos nyt majoituskohteen valitti sen digitaalisen detoxin ja nostaisi sen siellä esille, niin Bengtsarin majakka on halunnut tuoda esille sen, että he suojelee, he tekevät näitä uudistavan matkailun tapahtumia. Eli sellainen voisi mennä tuonne jotakin muuta kategoriaa. Ja tällä tavalla te olette valmistautuneita sinne seuraavaan kertaan ja me jatketaan tuotteistamisen teemalla ja perehdytään siihen tuotekorttiin ja sitten me perehdytään myöskin siihen, että miten sitä visualisoidaan sitä tuotetta ja millä tavalla sen tuotetta tuodaan tai sitä palvelua tuodaan eri tavoilla esille. Ja jos mulla oli nyt tuollaisia esimerkkejä, jotka minä kuvasin, niin mä otan seuraavalla kerralla nimenomaisesti näitä pakettiesimerkkejä ja sitten esimerkiksi tällaisia majoitusesimerkkejä
ihan suorina kuvakaappauksina, että miten se asia on tuotu sinne ja sitten me lähdetään siitä eteenpäin. Ja nyt voi jo hyödyntää tekoälyä ideointiin. Me käydään ensi kerralla läpi myöskin tätä, että miten sitä tekoälyä otetaan mukaan koko prosessin ajan. Ja matkamessujen tutkimuksesta nappasin nämä tiedot, että tämä tekoälyn rooli matkojen suunnittelussa ja tiedonhaussa kasvoi vuodessa 4–11%. Ja some on tällä hetkellä vielä kasvoi 38–42. Mutta tämä tekoälyn rooli kasvaa valtavaa vauhtia. Ja se tekoäly on sellainen, että se täytyy jollakin tavalla ottaa haltuun ja ruveta käyttämään sitä. Ja se auttaa siinä, että te saatte sen idean muotoiltua nopeammin ja se auttaa teitä myöskin tekemään markkinatutkimusta, hakemaan asiakas- ja markkinaymmärrystä. Ja me ei tässä nyt käydä sitä läpi eikä käydä myöskään noita tekoälysovelluksia, mutta tässä on nyt yleisellä tasolla se, että te voitte hakea sitä asiakasmarkkinaymmärtäntä. Te voitte pyytää sitä ideoimaan ja te voitte myöskin pyytää sitä ideoimaan yhteistyökumppanin kanssa. Teillä on yhteistyökumppani, niin sitten te voitte mennä tekoälyn luokse ja sitten lähteä siitä pyytää sitä tekemään teille ideat, 10 ideaa vaikka, mutta me käydään tätä vielä tarkemmin läpi. Ja sitten se menee sisällön tuotantoon. Tekoäly tekee näppärästi tuotekortit, tuotekuvaukset eri kanavaan ja sitten se hoitaa myöskin. Ja tässä nyt kun meillä on dataa, eli datalla tarkoitetaan nyt kaikkia tällaisia digitaalisia järjestelmiä, ei tarkoiteta pelkästään tiedolla johtamista. Meillä on sosiaalinen media, meillä on nämä digitaaliset järjestelmät yhdistettynä sosiaaliseen mediaan ja meillä on tekoäly. Niin tämä tekee sen yhdessä, että tämä siirtyminen kohti tuotteiden personointia on entistä helpompaa. Ja se on hyvin vahva matkailualan tulevaisuus. Ja jos sinulla on hyvin yhdentekevä tuote, jossa ei pystytä kuvaamaan tai ei ole pystytty kuvaamaan sitä, että mitä merkityksiä tämä sisältää, miten täällä tulee paikan identiteetti ja miten se autenttisuus toteutuu, niin se näkyy siinä ruokamatkailussakin, että marjaretki itsessään ei ole hyvin myyvä. Niin sitä tekoälyä täytyy ruveta pikkuhiljaa ottamaan vastuun. Ja jos te ette vielä käytä, niin kokeilkaa jotakin tekoälysovellusta, ChatGP:tä, Copilotia tai Geminia. Ja sitten seuraavalla kerralla katsotaan tarkemmin, että miten se voi auttaa teitä. Ja sitten vaan rohkeasti ideoimaan ja miettimään niitä yhteistyökumppanuuksia. Ja minä aukasen, minäpä otan tuossa vielä. Palautekalvot, teillehän lähetetään tämä esitys, mutta jos ehditte, niin olisi ihan mukava, että nappaisitte tuosta QR-koodilla palautelinkin ja laittaisitte meille palautetta ja kertoisitte, että miten meni, saitteko irti tästä ja mitä saitte irti ja onko sellaista, jota voitte hyödyntää omassa toiminnassa.